Tervehdys ja lämpimästi tervetuloa. Tänään juhlimme viittomakielten päivää ja pidämme webinaarin. Ensin toivotamme oikein hyvää suomalaisen viittomakielen päivää, oikein hyvää suomen ruotsalaisen viittomakielen päivää. Meillä on tässä kolmituntinen webinaari edessä. Meillä on ohjelmaa ja puheenvuoroja melkoinen liuta. Ensin muutama asia tähän alkuun. Meillä on pitkä ohjelma ja meillä ei ole varattu aikaa keskustelulle ja kysymyksille, mutta jos haluatte kommentoida, niin chatin kautta voitte sitä tehdä webinaarin aikana, mutta poimimme sieltä sitten mahdollisesti jotakin tähän lähetykseen. Jos aiheet herättävät keskustelua, ne ovat mielenkiintoisia, niin voitte totta kai vaikuttaa näihin asioihin myös työnne tai kautta tai vapaa-aikaan. Eli meillä on tässä viittominen näkyvissä ruudussa ja chatissähän on, tulee näkyviin se tuohon sivulle, mutta siinä on myös sellainen kohta, missä voit itse vetää sitä viittomisruutua isommaksi, jos tuntuu, että se chatin näkyminen siinä häiritsee. Eli voit itse säätää sitä näkymää. Ja muistammehan kaikki toteuttaa turvallisen tilan periaatteita, kun käymme tätä keskustelua ja myös chatissa. Eli ei mitään henkilöihin viittaavaa, eikä mitään rumaa käytöstä. Eli keskitymme tässä hyvähenkiseen keskusteluun ja vuorovaikutukseen ja toivomme, että kaikki tuntevat olonsa turvalliseksi tässä webinaarissa. Kohta päästään aloittamaan. Ensimmäinen puhuja on eduskunnan viittomakielten verkoston edustaja Sari Sarkomaa. Ole hyvä, Sari. Joo, kiitos. Eli paljon. Hetki vielä. Arvoisa saamme Sarilta nyt äänen, ja eli saamme täältä kuulla tämän puheen kuitenkin. Ole hyvä, Sari. Joo. Arvoisa Juhlaväki, hyvää viittomakielen päivää kaikille. Täältä eduskunnasta tuo terveiset. On todellakin ilo saada tervehtiä juhlapäivän webinaaria koko eduskunnan viittomakielen verkoston puolesta ja tuoda teille kaikille lämpimät terveiset. Tosiaankin tänään vietämme kansallisten viittomakieliemme omaa juhlapäivää. Päivä on Suomen kuurojen äidinkielten suomalaisen ja suomen ruotsalaisen viittomakielen juhlapäivä. Tänä päivänä on tärkeää, että nostamme yhdessä vahvasti esille viittomakielisten ihmisten oikeudet. Varmasti moni teistä tietää, että tänään on myös kuurojen opetuksen isän Carl Oskar Malmin syntymäpäivä. Hänhän perusti ensimmäisen kuurojen koulun Porvooseen vuonna 1846. No niistä ajoista on moni asia muuttunut ja tuota tehtyä edistystyötä on tänään syytä juhlistaa. Mutta tänään on myös hyvä yhdessä suunnata katseen tulevaan. Malmin kaltaisia edelläkävijöitä tarvitaan edelleen. Hyvä juhlaväki, eduskunnan viittomakielisten verkostomme juhlii myöskin tänä vuonna ja juhlimme 10. toimintavuotta. Vuonna 2014 perustimme eduskunnassa yli puoluerajojen toimivan kansanedustajien verkoston, jonka tarkoituksena on lisätä tietoisuutta viittomakielistä ja parantaa viittomakieliä käyttävien asemaa yhteiskunnassamme. Tuo verkosto on toiminut tärkeänä foorumina eri eduskuntaryhmien kansanedustajille. Ja olimme tehneet yhteistyötä viittomakielisten aseman edistämiseksi Kuurojen liiton ja kuulovammaisjärjestöjen ja monen muun tahon kanssa. Kun verkosto aikoinaan perustettiin, oli sen pontimena viittomakielen tulevaisuuden turvaaminen. Moni muistaa huolen suomenruotsalaisen viittomakielen tulkkien koulutuksen hädästä, joka tuona vuonna oli. Ja ensimmäisenä työnä yhdessä saimme lisättyä valtion
budjettiin hallituksen esitykseen rahat tulkkien koulutukseen ja siitä verkoston työ lähti. Olen verkoston perustaja jäsen ja toimin silloin varapuheenjohtajana ja erittäin aktiivinen verkoston syntyyn vahvasti vaikuttanut oli silloinen kansanedustaja Mikaela Nylander ja tietenkin vahvimpana vaikuttajana oli Uhrien liitto. Hyvä juhlaväki, presidentin vaalit on nyt käyty ja Suomi saa uuden presidentin. Tervehdin ilolla sitä, että Uhrien liitto oli tehnyt kysymykset presidenttiehdokkaille ja aivan jokainen ehdokas oli huolella vastannut kysymyksiin ja se kertoo todella myönteistä viestiä. Kaikilla presidenttiehdokkailla oli vastausten perusteella vahva tahto edistää viittomakielisten ihmisten asemaa niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin. Valtiopäivät avattiin eduskunnassa virallisesti viime viikolla ja tällä eduskuntakaudella viittomakielisten verkostomme tärkeänä tavoitteena on vauhdittaa hallitusohjelmakirjausten toteutumista. Vahva vaikuttamistyönne ansiosta hallitusohjelmaan kirjattiin vahvasti kotimaisten viittomakielten aseman edistäminen. Verkostomme on aina pitänyt vahvasti esillä myös lasten asiaa ja toinen hallitusohjelmassa oleva kirjaus vahvistaa viittomakielisten lasten asemaa varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa on varmasti yhteisellä agendallamme. Opetushallitus on tässä osaava ja tärkeä yhteistyökumppani. Haluan näin juhlapäivänä aivan erityisesti korostaa varhaiskasvatuksen merkitystä lasten kielellisen kehityksen kannalta. Onneksi myös viittomakieliset palvelut ja niiden saavutettavuus erityisesti pelastustoimessa ja hätäkeskuslaitoksen palveluissa on kirjattu hallitusohjelmaan. Sen lisäksi on hyvin tärkeää, että me seuraamme yhdessä ja edistämme viittomakielisten ja kuurojen totuus- ja sovintoprosessin eteenpäin viemistä ja sitä, millaisia suosituksia tullaan antamaan. Ja sen vielä totean, että tuo tulkkauspalvelun kokonaisuus on aina tärkeä asia ja kannatan. Ja verkostomme edistää sitä, että kuulo- ja puhevammaisten asiakasjärjestöjen, tulkkien ja palveluntuottajien yhteisvoimin tekemä aloite siitä, että sosiaali- ja terveysministeriö käynnistäisi tulkkauspalveluiden kokonaistilanteen arvioinnin on todellakin kannatettava ja teemme yhdessä työtä, että se toteutuu. Hyvä juhlaväki, on todella ilo olla juhlapäivänä koolla yhdessä teidän kanssanne. Tiedän, että läsnä on useita eduskuntatyössämme tärkeitä yhteistyötahoja ja henkilöitä. Ja aivan erityisesti haluan kiittää Kuurojen liittoa sen tekemästä upeasta työstä kuulovammaisten tukemisen ja edunvalvonnan parissa sekä kuurojen ihmisoikeuksien ja yhdenvertaisten mahdollisuuksien edistämisessä. Lopuksi haluan todeta sen, että verkostomme toimijat iloitsevat, että voimme jatkaa yhteistyötä teidän kaikkien kanssa alkaneilla valtiopäivillä. Näillä sanoilla tervehdin ja avaan juhlawebinaarimme sekä toivotan kaikille vielä kerran hyvää ja iloista viittomakielen päivää. Kiitos. No niin, kiitoksia Sari. Ja sitten seuraavaksi onkin puheenvuoro opetushallituksen edustaja ja meillä on opetusneuvos Irja Seilola tämän tervehdyksen meille antamassa. Ole hyvä Irja. Hyvä. Mukavaa päivää teille kaikille. Minulla on suuri ilo toivottaa teidät opetushallituksen puolesta tervetulleeksi myös tähän seminaariin ja toivotan teille hyvää viittomakielen päivää. Eli juhlimme totta kai suomalaista ja suomenruotsalaista viittomakieltä, eli molempien viittomakielten päivää.
Ja koen aivan erityisen suurta iloa, että minä saan tuoda nämä opetushallituksen terveiset. Minä olen täällä opetushallituksessa Hakaniemessä tällä hetkellä. Meillähän on opetushallituksen ollut jatkuvasti yhteistyötä erilaisissa viittomakielen aseman parantamiseen liittyvissä teemoissa. Ja mehän tiedämme, että yhteistyötä tehdään tällä hetkellä erityisesti opetusmateriaalien saamiseksi, koska niistä on valtavasti puutetta. Meillä on perustettu tämmöinen ad hoc työryhmä tänne. Eli se perustettiin itse asiassa jo viime vuoden puolella 2023. Ja tarkoitus, että tämä työryhmä jatkaa tätä työtään myös tänä vuonna. Ja tänä vuonna olemme suunnitelleet alustavasti noin 4 kokoontumista. Ja ne tärkeät teemat, joita tällä hetkellä käsitellään, niin aina hiukan tietysti riippuvat siitä, että mikä on ajankohtaista kulloinkin. Ensimmäinen kokoontuminen meillä tänä vuonna on tämä nyt perjantaina, ja me keskitymme varhaiskasvatukseen ja perusopetuksen kysymyksiin. Ja tämä itse asiassa liittyy siihen, mitä Sari Sarkomaa tuossa äsken toi esille. Eli tämä varhaiskasvatus ja perusopetus, niin niiden tilannetta ja asemaa viittomakielisten opetuksessa siis tulee ehdottomasti parantaa. Ja tähän liittyy tietysti tämä keskustelu tässä oppimateriaalityöstä, mitä olemme tehneet. Mutta mitä opetushallituksessa ylipäänsä tehdään? Niin täällä mietitään ja luodaan keinoja, joilla kaikkia suomalaisten lasten perusopetus ja kouluopetus parantuu. Parannetaan lasten mahdollisuutta oppia. Keinojahan on tietysti monenlaisia, mitä täällä mietitään lasten oppimisen tueksi. Eli ihan samalla tavalla kuin se, mitä me uudistuksia ylipäänsä ajamme ja mitä parannuksia lasten kouluelämään, niin tähän yksi tärkeä osuus on nimenomaan tämä koulupolku. Eli miten ihan sieltä varhaisesta ensimmäisestä koululuokilta sitten se opetus jatkuu saumattomasti sinne korkeakouluopetukseen ja ylipäänsä jatko-opintoihin. Yksi tärkeä osuus on oppimisen tuki. Oppimisen tuen uudistus on lähtenyt liikkeelle. Ja eli tässä on tärkein fokus on se, että miten jokainen oppilas saa sen henkilökohtaisen tuen, jonka hän tarvitsee jaksaakseen käydä koulua ja oppiakseen. Ja sitten tämä kouluun kiinnittyminen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että vältetään niitä liiallisia poissaoloja, että millä tavalla oppilas saadaan motivoitua niin, että hän haluaa käydä koulua ja sitoutuu siihen. Esimerkiksi erilaisilla ryhmäkokoonpanoilla ja muilla koulussa tehtävillä järjestelyillä voidaan tukea valtavasti sitä kiinnittymistä. Ja kolmas osuus on kielitietoisuus. Ja kielitietoisuus on siis yksi näistä keinoista, ja kerron siitä nyt hieman enemmän. Seuraava dia, kiitos. Eli puhun hiukan enemmän tästä kielitietoisuudesta, koska se on äärimmäisen tärkeä osa koko koulupolkua tänä päivänä. Tänä päivänä meillä on paljon monikielisiä lapsia ja koulussa ylipäänsä on useita kieliä paikalla. Ja se, että miten me saadaan tuettua jokaisen lapsen sitä omaa kieltä, ja meidän näkökulmasta on se sitten suomalainen tai suomenruotsalainen viittomakieli, millä keinoilla sitä parhaiten tuetaan.
Ja kuten Sari puhui tuossa varhaiskasvatuksesta ja nimenomaan siihen panostamisesta, niin se on tärkeä keino. Ja tämä kielinäkökulma koulussa on se, että me toivomme, että kaikki lapset ymmärtäisivät, että on olemassa erilaisia kieliä, kielet ovat yhdenvertaisia keskenään. Ja se, että jokainen oppii parhaiten omalla äidinkielellä. Tämän me kaikki tiedämme, että on se kieli mikä tahansa, tai on se kieli suomalainen tai suomenruotsalainen viittomakieli, puhuttu kieli, niin nimenomaan se ihmisen äidinkieli on se hänen suuri voimavaransa. Viime syksynä tämä varhaiskasvatusta viittomakielisille lapsille opas ja esite julkaistiin. Ja tarkoitus on tässä kevään aikana, toivottavasti jo maalis-huhtikuussa, julkaista vastaava opas suomenruotsalaisen viittomakieliseen niin kuin kouluille oppaaksi ja tueksi. Eli tämä on sitten varhaiskasvatukselle suunnattua työtä. Eli kehittämistehtävää on totta kai myös paljon. Paljon olemme jo saaneet aikaiseksi, mutta paljon on vielä kesken. Eli paljon on edelleen meillä täällä tehtävää Opetushallituksessa. Esimerkiksi yksi suuri kokonaisuus on yleiset kielitutkinnot ja siihen liittyvä materiaali. Se pitäisi ja sitä on pitänyt valmistella. Mutta kunhan me saamme lainsäädännön uudistuksen käyntiin, niin myös sitten tämä suomalainen ja suomenruotsalainen viittomakieli ja sen oppimateriaalin valmistelu saataisiin upotettua tähän yleisiin kielitutkinnon työhön. Ja kuten jo alussa sanoin, niin viittomakielen opetusmateriaali on iso kokonaisuus. Sitä ei ole siis virallista koulujen tuotettua opetusmateriaalia ei ole käytössä. Eli me tiedetään, että opettajat tekevät aivan valtavan upeaa työtä luodessaan itse sitä materiaalia, mutta meillä ei ole sellaista virallista kouluja varten tuotettua, painettua opetusmateriaalia. Eli me olemme miettimässä ja tutkimassa keinoja, sellaisia hyviä keinoja, joilla me päästään liikkeelle tässä ja toteuttamaan tätä materiaalituotantoa. Sitten viittomakielten elvytysohjelma on totta kai tärkeä osa. Eli miten me saamme viittomakielet pysymään elinvoimaisina. Ja mä olen erittäin iloinen, että tämä asia on liikkeellä nyt suomenruotsalaisen viittomakielen osalta. Mutta totta kai on paljon muitakin ratkaisuja, joita me voidaan miettiä opetushallituksen näkökulmasta. Tuntuu, että asiat vain joskus etenevät niin valtavan hitaasti. Mutta tärkeintä on minun mielestä, että edetään koko ajan. Joskus prosessit todellakin hidastuu, mutta ne ovat prosesseja ja se täytyy muistaa. Ja prosessit valitettavasti ovat joskus hyvinkin pitkiä. Tänään meillä on juhlapäivä, viittomakielten päivä. Ja meidän tulee olla ylpeitä siitä, että olemme viittomakielisiä. Me saamme käyttää omia viittomakieliämme. Suomalaista ja suomenruotsalaista viittomakieltä, meidän kotoperäisiä viittomakieliä. Me voimme juhlia, me voimme iloita. Ja muistakaa, me tarvitsemme teitä ihan jokaista mukaan tätä yhteisöä tähän työhön mukaan. Jos yhteisöä ei ole, jossa voi sitä viittomakieltä käyttää, niin myöskään viittomakielen asiat eivät edisty. Eli tämä on yhteistyötä. Ja tämä on hyvin tärkeää, miten me puhutaan viittomakielistä ja tästä päivästä. Puhutaanko me viittomakielen päivästä vai viittomakielten päivästä? Meillä on kaksi kotoperäistä viittomakieltä täällä Suomessa. Suomalainen ja suomenruotsalainen viittomakieli. Eli tässä on tärkeää miettiä,
näitä käsitteitä. Millaisia käsitteitä me käytämme? Hirveän useinhan tulee puhuttua vain viittomakielestä. Mutta minä olen vähän miettinyt, että toisaalta viittomakieliä, eihän meitä ole pelkästään kaksi. Niitä voi olla monia viittomakieliä, että jos puhutaan viittomakielten, viitataanko useisiin viittomakieliin vai viitataanko viittomakielellä jo useisiin viittomakieliin. Mutta ennen kaikkea ollaan ylpeitä meidän viittomakielestämme ja siitä, että olemme viittomakielisiä ja saamme omia viittomakieliämme käyttää. Ja kielet tarvitsevat eläkseen yhteisöä, että me pääsemme niihin tavoitteisiin, jotka meille ovat yhteisiä. Ja hyvää viittomakielten päivää. Kiitoksia Irja tästä puheenvuorosta. Seuraavana meillä on vuorossa Jyväskylän yliopistosta, eli Vikke-hankkeesta. Kerrotaan, mitä sinne kuuluu. Ja meillä on akatemiatutkija Laura Kanto paikalla. Ole hyvä, Laura. Hei kaikki. Niin. Hyvä. Toivottavasti näette minut. Terveisiä kaikille ja kiitos, että sain kutsun pitämään puheenvuoron tänne tilaisuuteen viittomakielten päivänä. Nimeni on Laura Kanto ja tulen Jyväskylän yliopistolta. Vedän Vikke-hanketta, joka Vikke on ollut toiminnassa 2018 vuodesta vuoteen 2023. Ja tällä hetkellä Vikke-hanke on päättynyt, mutta kerron teille hieman tästä tilanteesta enemmän. Ja kerron myös siitä, millä tavalla tämä aloitettu työ tullaan sitten jatkamaan. Tässä puheenvuorossa käsittelen näitä seuraavia teemoja. Ensin kerron materiaalista, jota Vikke-hankkeessa on tuotettu. Ja kerron myös siitä, minkälaista tietoa on tuotettu. Millä tavalla Vikke on rakentanut yhteistyötä eri tahojen kanssa. Ja myös siitä, millä tavalla tutkimusta on toteutettu lasten viittomakielen omaksumisesta. Ja ihan lopuksi katsotaan sitten myös tulevaisuuteen. Vikke-hankkeessa on ollut kolme eri vaihetta. Ja jokaisessa vaiheessa on ollut omat tavoitteensa ja tuotettu omanlaistaan materiaalia. Ensimmäisessä vaiheessa keskityttiin tuottamaan lapsille suomalaisen viittomakielen taitojen arviointiin työkaluja. Ja siihen sisältyi yhteensä viisi erilaista arviointimateriaalia. Näiden materiaalien kautta voidaan arvioida lasten suomalaisen viittomakielen taitoa näillä viidellä eri osa-alueella. Ja lapset olivat iältään 8 kuukaudesta 15 vuoteen. Ja tähän mennessä olemme myös käyneet kouluttamassa erilaisia asiantuntijoita tämän arviointityökalun käyttöön. Ja tähän koulutukseen on osallistunut yhteensä 45 osallistujaa tähän mennessä. Eli nyt on jollakin tavalla jo tietoa siitä, kuinka materiaalia käytetään ja kuinka lasten suomalaisen viittomakielen taitoa voidaan arvioida. Ja siitä, kuinka tärkeää on arvioida lasten kielitaitoa.
osa koulutetuista asiantuntijoista ei välttämättä käytä tätä materiaalia omassa työssään, mutta kuitenkin heillä on tietoisuus tästä materiaalista. Ja osa sitten taas käyttää materiaalia jatkuvasti työssään. Ja olemme julkaisseet myös arviointiharjoitusmateriaalia. Ja tämä harjoitusmateriaali on kaikille avointa ja ilmaista. Materiaaliin sisältyy 155 erilaista peliä, tehtävää, harjoitusta. Ja tähän mennessä tätä harjoitusmateriaalia ovat käyttäneet ehkä enemmän opettajat, suomalaisen viittomakielen opettajat, jotka ovat ottaneet tämän työkalun ja materiaalit omaan käyttöönsä. Ja yli 70 opettajaa on tällä hetkellä rekisteröitynyt tämän materiaalin käyttäjäksi. Ja opettajien kautta materiaali leviää myös oppilaille, ja sitä kautta yllättävän suuri porukka on käyttänyt tätä materiaalia ja käyttää tälläkin hetkellä. Toivotaan totta kai, että tulevaisuudessa tätä harjoitusmateriaalia pystytään sitten myös soveltamaan suomalaisen viittomakielen opetuksessa ja käyttämään opetusmateriaalina. Arviointin ja harjoitusmateriaalin lisäksi olemme julkaisseet myös kaksi tämmöistä viittomakielistä puuhavihkoa, jotka löytyvät myös meidän verkkosivuilta ja ne on sieltä tulostettavissa. Ja myös meidän verkkosivuilta löytyy tietopankki. Paljon tietoa liittyen lasten viittomakielen kehitykseen ja omaksumiseen. Ja sieltä löytyy myös viittomakielisiä satuja ja runoja ja leikkinurkkaus. Eli kannattaa käydä tutustumassa tänne verkkosivun materiaaleihin. Ja kaikki tämä materiaali, mitä meidän hankkeessa on tuotettu, niin sen materiaalin tärkein tavoite on tukea lasten viittomakielen kehittymistä ja omaksumista. Toisena teemana, mitä Vikessä on näiden vuosien aikana tehty, niin liittyy tietoon. Tietoon siitä, että millä tavalla lapset omaksuvat viittomakieltä ja millä tavalla kieli kehittyy. Olemme toteuttaneet hyvin paljon erilaisia koulutuksia, luentoja ja myös meidän verkkosivuilla olevassa tietopankissa on hyvin paljon tietoa liittyen lapsen viittomakielen kehitykseen. Esimerkiksi lasten ja vanhempien välisestä varhaisesta vuorovaikutuksesta ja miltä se näyttää, sieltä löytyy tietoa. Ja myös lasten viittomakielen kehityksen etenemisestä ja eri viittomakielen osa-alueista löytyy sieltä tietoa. Ja myös sitä, että millä tavalla viittomakieltä käytetään perheessä ja kuinka moninainen tämä yhteisö on. Uusin teema, joka on vastikään avattu, on, että millä tavalla viittomakieli otetaan mukaan opetukseen ja kasvatukseen. Että millä tavalla viittomakielistä perheopetusta voidaan toteuttaa, millä tavalla viittomakieli voi olla mukana varhaiskasvatuksessa ja millä tavalla lapsen koulupolussa otetaan huomioon viittomakieli. Eli tällä hetkellä tietoa lapsen kielen kehitykseen liittyen ja kielen oppimiseen liittyvää tietoa on aika yllättävän paljon saatavilla. Ja tänä päivänä on mukava me olemme pikkuhiljaa ruvenneet kääntämään tätä materiaalia myös niin kuin ruotsin kieleksi ja suomenruotsalaiselle viittomakielelle. Ja sieltä nettisivuilta löytyy pienen pieni lippu, josta klikkaamalla pääsee sitten katsomaan sisältöä nyt myös ruotsin kielellä sekä suomenruotsalaisella viittomakielellä.
Kolmantena teemana, joka on ollut Vikke-hankkeen tavoitteena, on ollut yhteistyö. Ja yhteistyön rakentaminen eri alan ammattilaisten välille, niin se on ollut meillä erittäin tärkeänä tavoitteena. Vikke-hankkeen käynnistymisessä luotiin verkosto eri alan ammattilaisille. Ja ammattilaiset ovat työssään mukana lasten tai perheiden kanssa ja toivotamme kaikki opetus- ja kasvatusalan ammattilaiset mukaan tänne verkostoon. Tällä hetkellä verkostossa on noin 70 eri alan ammattilaista mukana. Jos itse ajattelen Vikke-hankkeen eri vaiheita ja erilaisia tehtäviä, niin mielestäni tämä ammattilaisten verkosto on ollut yksi parhaista tavoista jakaa tietoa ja kokemuksia ja käydä sitä keskustelua siitä, millä tavalla lasten ja perheiden tilanteita voidaan edistää. Seuraavat verkoston tapaamiset ovat maaliskuussa ja huhtikuussa. Ja tervetuloa mukaan näihin verkoston tapaamisiin. Vikke-hanke on päättynyt virallisesti, mutta kyllä me edelleen olemme pitäneet yllä tätä ammattilaisten verkostoa ja nämä tapaamiset jatkuvat. Ammattilaisten verkoston lisäksi on erilaisia työryhmiä, joissa olemme mukana, ja ne ovat myös todella tärkeitä. Yhteistyötä on Suomessa, mutta myös kansainvälisesti. Itessä on toteutettu myös tutkimustyötä nimenomaan lasten viittomakielen kehitykseen liittyen. Eli miten se kieli oikein kehittyy? Ja nyt hankkeen päätyttyä me olemme lähteneet kokoamaan ja olemme koonneet valtavan määrän aineistoa ja materiaalia, jotka liittyvät juuri tähän kielen kehityksen näkökulmaan. Ja nyt tämä aineisto ja sen tutkiminen niin jatkuvat ja se tutkimus syvenee koko ajan. Suomen Akatemia on hyväksynyt rahoituksen niin, että pääsemme käynnistämään uuden tutkimushankkeen. Sen nimi on Näkökulmia lasten viittomakielen kehitykseen ja oppimiseen. Ja hanke käynnistyi vuonna 2023 syksyllä ja sen on tarkoitus jatkua vuoteen 2027 asti. Tätä puheenvuoroa varten kävin hiukan läpi, että mitä kaikkea lasten viittomakielen kehitykseen liittyen on tehty ja tutkittu. Ja kuinka paljon erilaisia julkaisuja itse asiassa on jo olemassa. Että noin viimeisen 10-15 vuoden aikana on julkaistu yli 15 erilaista suomalaista tai kansainvälistä tutkimusartikkelia. Tällä hetkellä Jyväskylän yliopistossa meillä on kaksi väitöskirjatutkijaa, jotka paneutuvat nimenomaan lapsiin ja nuoriin. Eli heidän tutkimuksissaan sitä viittomakielen omaksumista tehdään. Sen lisäksi meillä on tietysti maisteriohjelmassa, kanditutkinnossa ja erilaisissa näyttötöistä meneillään tällä hetkellä yli 10. Viimeisenä teemana, miltä tulevaisuus näyttää? Haluaisin ensin korostaa sitä, että lapset, me puhutaan lapsista, mutta ryhmähän on äärimmäisen moninainen.
Eli viittomakieltä omaksuvia lapsia on hyvin erilaisia. He tulevat erilaisista taustoista. Me ei voida enää ajatella luokkarajojen mukaan sitä, vaan meidän tulee katsoa aina koko ryhmää. Ja tavallaan ymmärtää paremmin se ja hyväksyä paremmin se lasten moninaisuus. Eli samalla me voimme lähteä miettimään, että kun lapset tulevat niin erilaisista taustoista, niin mitä se tarkoittaa heidän tarpeidensa näkökulmasta, millä tavalla tilanne tulisi sopeuttaa, millä tavalla voimme parhaiten tukea näitä perheitä, heidän niin kuin, koko perheen kielen kehitystä. Vaikka perinteisesti ajatellaan, että jaotellaan näin, että on kuuroja lapsia, joilla on kuurot vanhemmat. Sitten on kodalapsia, jotka ovat siinä mukana. Sen lisäksi on kuulevien vanhempien lapsia ja näin edelleen. Tämä on sitä perinteistä jaottelua. Mutta kun meillä lastenryhmä on paljon moninaisempi, on mielenkiintoista lähteä kurkistamaan, päästä mukaan siihen, että mutta tavallaan ehkä me emme ole vielä ihan uskaltaneet mennä siihen, upota siihen moninaisuuteen. Osa viittomakieltä omaksumista lapsista niin eivät esimerkiksi selkeästi identifioidu tähän ryhmään, vaan he todella tulevat hyvin, hyvin varovasti ja hyvin hitaasti siihen ryhmän rinnalle. Sen lisäksi sodalapset ovat yksi ryhmä tässä moninaisuudessa mukana, mutta eivät välttämättä suinkaan automaattisesti kuulu viittomakieltä omaksuviin lapsiin. Eli me puhutaan sisaruksista, kuulevista sisaruksista, joita perheen viittomakielisillä lapsilla saattaa olla. Ja tämä soda on silloin annettu uusi viittoma, tämmöinen soda. Tämä on tämmöinen ehdotus. Katilta tullut tämmöinen ehdotus, että tämä sodaviittoma voisi olla semmoinen. Mä ajattelin, että tämä on ehkä mukava tilanne se paljastaa. Te voitte lähteä miettimään, että onko se semmoinen viittoma, joka jää elämään ja joka teidän käsiin sopii. Mutta sodalapset ovat ryhmä, joka helposti unohdetaan, että he voisivat kuulla viittomakieltä omaksumien ryhmää. Mutta sen lisäksi on vielä muitakin lapsiryhmiä, jotka voisivat kuulua tähän kehykseen. Jos me ajatellaan koda-aikuisten kuulevia lapsia esimerkiksi, tai soda-aikuisten kuulevia lapsia ja niin edelleen. Eli tulevaisuudessa ja tulevaisuuden takia meidän on tärkeää miettiä tätä ryhmää ja millä tavalla se on moninainen ja mitkä ovat ne keinot tukea lasten kielen kehitystä. Toinen tärkeä aspekti tulevaisuuteen, jonka halusin vielä tuoda tässä. Niin lasten ja perheiden tilanne on monella tavalla paljon parempi tänä päivänä kuin mitä se on ollut. Jos mä ajattelen Viken keräämää materiaalia, mitä sieltä löytyy, ja sitten totuus- ja sovintoprosessin mukanaan tuomaa tietoa, kun me mietitään, että millainen se tilanne on ollut lapsiperheille aikaisemmin, niin se on paljon parempi. Ainut minä uskallan sanoa, että monessa asiassa tilanne on paljon parempi kuin mitä me tiedämme sen olleen. Totta kai haasteita löytyy, tehtäviä on ihan riittävästi meillä vielä edessä, mutta täytyy aina muistaa, että paljon olemme jo tehneet, paljon olemme saaneet aikaiseksi ja asiat ovat edistyneet. Mutta jos ajattelemme tämän päivän akuutteja haasteita, niin ne liittyvät siihen, että miten lapset ja perheet,
niin saisivat tai löytäisivät itselleen sen sopivan viittomakielisen ympäristön, missä tavata muita viittomakielisiä luontevasti. Ja niin kuin, ja niin, että perheille tulee sellainen aito kokemus, että me olemme mukana tässä hommassa ja mukana yhteisössä. Eli tämä on sellainen, että tarvitaan sellaista tukea lapsille ja perheille ja erilaisia työtapoja ja malleja. Meidän täytyy edelleen etsiä niitä, mitkä ovat parhaita perheen kulloiseenkin tilanteeseen liittyen. Ja monialainen yhteistyö on luonnollisesti tärkeää. Kuten äsken korostin, niin tietoa tarvitaan, materiaalia tarvitaan, erilaisia aineistoja, tietoa ja viittomakielisten lasten kehityksestä. Ja tällä hetkellä meillä kuitenkin on sitä jo saatavilla todella paljon ja ainakin paljon paremmin kuin mitä on joskus ollut. Eli tämä tieto ja materiaali, käyttäkää sitä hyväksi, se on tärkeää. Ja paljon on keskusteltu siitä, että mitä uusia hankkeita, mitä keinoja meillä tällä hetkellä olisi, tai mitkä olisivat tärkeitä asioita, että me saadaan lasten ja perheiden tilannetta parannettua, eli mitkä ovat ne tärkeimmät kehityskohteet. Ja se, että viittomakieli olisi vahvasti mukana lapsen polulla ihan alusta alkaen eri tavoin. Tämmöisiä uusia hankkeita tai yhteistyörakenteita, niin on tärkeää, että me todella teemme ja luomme näitä yhdessä. Ja ihan lopuksi haluaisin jakaa muutamia vihjeitä tai vinkkejä lapsen kielen kehityksen tukemiseksi. Niin kuin Ire Seila tuossa puheenvuorossaan sanoi, niin kielitietoisuus. Se on hyvin tärkeää, että lapsen tietoisuutta omasta kielestä tuetaan. Niin, että lapsella on selkeä käsitys siitä, että mitä se minun kielitaito voi olla, mikä minun kieleni on. Ja näillä tavoilla se kieli on myös lapsen voimavara. Ja eli se on se, että se luodaan joka päivä lapselle, se tila ja mahdollisuus käyttää eri tavoilla omaa kieltä. Ja se, että me aikuiset olisimme rohkeammin mukana siinä kielimaailmassa ja sukeltaisimme sinne, missä lapsikin on. Lapsi voi opettaa meille kieltä. Lapsi voi olla kielen asiantuntija. Eli se on tärkeää, että me rohkaisemme pienelläkin kielitaidolla liikkeelle lähtevää lasta erilaisilla keinoilla ja lisäämään ja parantamaan omaa kielitaitoa. Tämä lapsen kielitietoisuutta, sitä voi tukea myös esimerkiksi vertailemalla lapsen kieltä muihin vieraisiin kieliin, esimerkiksi, että millaisia piirteitä minun kielessäni ja tuossa kielessä, niin se lisää sitä tietoisuutta. Ja se, että kun lapsi tulee tietoiseksi omasta kielestään, niin hän tulee paremmin tietoiseksi identiteetistään ja kulttuuristaan. Ja ehkä tärkein asia on, että sitä kieltä käytetään. Silloin se kehittyy. Ja se on tärkeintä, että lapsella on se mahdollisuus käyttää sitä kieltä. Eli lapset tarvitsevat sen ympäristön tuekseen ja erilaisia viittomakielen käyttäjiä sinne, joiden kanssa viittoa yhdessä. Kiitoksia ja hyvää viittomakielen päivää kaikille. Kiitoksia, Laura.
Seuraavana aiheena meillä on suomenruotsalaisen viittomakielen elvytysohjelma. Mitä sillä kuuluu? Kuinka se etenee? Meillä on kaksi puhujaa. Finlandssvenska teckenspråkiga RFn toiminnanjohtaja Magdalena Klintopuhka ja Kureliiton erityisasiantuntija Annika Aalto. Tervetuloa. Kaikille. Toivottavasti ääni kuuluu hyvin. Ensiksi haluaisin mainita semmoisesta faktasta, joka meillä on. Hetki, tulkkaus puuttuu. Odota. Näkyykö tulkit vielä? Ei, hetki. Ihan pieni hetkinen. Teemme pienen tulkkausjärjestelyn tässä. Hetkinen. Joo. No niin, nyt ollaan valmiita. Kiitos. Ole hyvä. Niin, nyt näyttää siltä, että voimme Nyt näyttää oikein hyvältä. Hei kaikille. Tänään on semmoinen tilanne meillä, että emme valitettavasti saaneet suomenruotsalaisen viittomakielen tulkkeja paikalle webinaariin ollenkaan, joten olemme tässä nyt Magdalenan kanssa tehneet sellaisen päätöksen, että vaihdamme kieliämme ja teemme tänään parhaamme, jotta voimme pitää esitelmämme suomeksi ja suomalaisella viittomakielellä. Eli tarkoituksena oli, että minä olisin puhunut ruotsia ja Magdalena viittonut suomenruotsalaista viittomakieltä, mutta nyt tosiaan vaihdamme kieliä tätä tilaisuutta varten johtuen tästä tilanteesta. Toisaalta tämä on konkreettinen esimerkki siitä, miten haastava tilanne on ruotsinkielisellä puolella, eli suomenruotsalaista viittomakielen tulkeista on edelleen kova pula, vaikka meillä on aikaisemmin jo toteutettukin tämä ruotsinkielinen tulkikoulutus. Ja sitten otetaan tekniset haasteet seuraavaksi, eli näytön jakaminen. Tänään aiheenamme on suomenruotsalaisen viittomakielen elvytys. Toivotaan, että saamme seuraavan dian toimimaan. Nyt näyttää siltä, että seuraava dia näkyy. Eli hyvin lyhyesti otamme esille nyt kielen tilanteen. Suomenruotsalainen viittomakielihän on yksi meidän maamme pienimmistä kotoperäisistä kielistä ja todettu uhanalaiseksi vuonna 2013. Valtiollista tukea kieli on saanut opetus- ja kulttuuriministeriöltä vuodesta 2015 eteenpäin. Eli rahaa on myönnetty siihen, että saadaan vahvistaa kieltä ja kielen yleistilannetta. Ja ennen vuotta 2015 niin on toki tehty hyvin paljon muitakin toimenpiteitä. On ollut paljon projekteja esimerkiksi yhdistyksellä Finlandssvenska teckenspråkiga RF. Mutta ne on ollut tämmöisiä hyvin lyhyitä ja vuodesta 2015 eteenpäin on saatu rahoitusta, jolla on mahdollistettu sitten vähän pidempiä projekteja, ei niin lyhyitä. Hetkellä suurimpana meillä agendalla on elvytysohjelman tekeminen suomenruotsalaiselle viittomakielelle. Eli seuraavaksi katsotaan vähän siihen liittyviä asioita. Elvytysohjelma sinänsä ei meille ruotsinkielisille ole mikään uusi keksintö. Kokonaisuutta on suunniteltu jo pidemmän aikaa. Eli vuonna 2012 asia on otettu esille jo suomenruotsalaisen viittomakielen dokumentissa, joka on ruotsiksi nimeltään Språkplan för finlandssvenskt teckenspråk.
Jos tämän kääntäisi vapaasti suomen kielelle, niin kyseessä on tämmöinen dokumentti, jossa suunnitellaan kielen vahvistamista. Eli språkplan on kielisuunnitelma. Eli silloin jo yhteisössä sisällä on aloitettu tämä keskustelu, tai keskustelu on alkanut jo aikaisemmin, ja tällöin tämä on todettu myös ihan kirjallisessa muodossa tämmöisessä dokumentissa. Sitten aikaa kului. Oikeusministeriö teki selvityksen liittyen suomenruotsalaisen viittomakielen tilanteeseen vuonna 2016. Siinä lopputuloksena oli, ja itse asiassa tämä sitaatti löytyy sieltä selvityksestä aivan viimeisenä toteamuksena. Eli mahdollisimman pian tarvitaan elvytysohjelma suomenruotsalaiselle viittomakielelle. Ja siitä eteenpäin sitten myös työ on jatkunut. Me tarvitaan elvytysohjelma suomenruotsalaiselle viittomakielelle. Me tarvitaan ensinnäkin dokumentti, jonka kautta me pystytään luomaan kokonaiskuva kielen tilanteesta. Siihen työhön liittyen pitää myös kerätä tietoa eri paikoista. Sitä löytyy jo tietyistä dokumenteista kyllä, mutta usein kerrotaan myös yleisesti vain viittomakielestä, joka ei sinänsä kerro aina siitä, mikä liittyy suomalaiseen viittomakieleen ja mikä suomenruotsalaiseen viittomakieleen. Sitten on tärkeää, että tuodaan esille kielen tarpeita ja minkälaisia haasteita juuri suomenruotsalaisen viittomakielen osalta on olemassa. Ja tietenkin tuomme esille toimenpideehdotuksia, jotta tilannetta voitaisiin parantaa. Ja tätä varten opetus- ja kulttuuriministeriö on myöntänyt rahoitusta. Täällä alhaalla sivulla näkyy nimi Susanna Rajala, joka toimi pitkään opetushallituksessa opetusneuvoksena Kirja Seilolan edeltäjänä. Ja hän totesi meille, että teimme siis yhteistyötä, tiivistä yhteistyötä hänen kanssaan, ja hänellä on pitkä kokemus kielten tukemisesta, ja hän oli muun muassa hyvin aktiivisesti mukana tekemässä romanikielen ohjelmaa, kun sitä työstettiin, ja hän totesi meille, että niin, että oikeastaanhan tämä on myös vähän niin kuin toivelista. Eli tarkoituksena on tuoda esille niitä tarpeita ja toiveita, mitä suomenruotsalainen viittomakieli tarvitsisi, mitä yhteisö tarvitsee, jotta tilanne parantuisi. Sitten hieman itse ohjelmasta, miten ollaan suunniteltu sen rakentuvan. Eli tarkoituksena on, että tätä aiempaa dokumenttia, jonka jo mainitsin, eli språkplan, joka on siis ollut olemassa jo silloin vuodesta 2012, sitä ei missään nimessä unohdeta pois. Tarkoituksena olisi nyt rakentaa elvytysohjelma, joka sinänsä itsessään saa sitten olla tämmöinen pysyvä asiakirja. Eli asiat otetaan esille siinä tietyssä järjestyksessä tietyllä tavalla, ja se jää semmoiseksi kuin se on. Mutta me tiedetään myös, että monet asiat voivat vaikuttaa arkipäiväämme. Hyvä esimerkki on COVID, eli kun korona tuli, niin yhtäkkiä tarve tiedotukselle kasvoi aivan hurjasti. Ja tämä on semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, että meidän pitää myös pystyä päivittämään niitä tarpeita sen mukaan, mitä tapahtuu. Eli sen takia tarkoituksena on myös pitää tämä språkplan-dokumentti, ja se taas tehdään siihen muotoon, että sitä on helppo päivittää ja sinne todeta tämmöisiä asioita, mitä voi tulla vastaan elämässä, johon me ei oikeastaan voida vaikuttaa, eikä niitä voida myöskään ennustaa. Joten sen takia ajatuksena on, että meillä tulee olemaan kaksi eri dokumenttia, jotka kulkevat rinnakkain ja yhdessä.
Sitten lyhyesti yhteistyöstä. Yhteistyö on semmoinen sana ja termi, jota me käytämme hyvin, hyvin, hyvin ahkerasti, koska yhteisö on pieni, tekijöitä on aika vähän. Eli me tarvitaan sitä yhteistyötä. Ja sen takia koin, että on tärkeää, että mainitaan myös tässä esitelmässä se, kuinka paljon me tarvitaan erilaisia tekijöitä, jotta tämmöinen elvytysohjelma voidaan toteuttaa. Eli tässä löytyy nyt lista kaikista, jotka ovat mukana tässä työssä. Ja sitten on vielä tummemmalla merkattu ne, jotka tällä hetkellä konkreettisesti työstävät sitä tekstiä elvytysohjelmaa varten. Eli se jo, että saadaan tekstiä tuotettua, niin kuin näette, tässä tarvitaan 4 eri tahoa, jotta saadaan sitä tekstiä toteutettua kokonaisuudessaan. Ja muuten tarvitaan muiden apuja ja asiantuntemusta, kommentteja, ajatuksia, omia kokemuksia, jotta me voidaan toteuttaa elvytysohjelma suomenruotsalaiselle viittomakielelle. Yhtenä haasteenahan meillä on se, että meillä ei ole olemassa mitään mallia, mitä voisimme käyttää. Eli maailmalta ei löydy mallia meille, jossa oltaisiin tehty elvytysohjelma viitotulle kielelle. Ja senkin takia tämä yhteistyö on todella tärkeää. Sitten lyhyesti ohjelman sisällöstä. Tähän on nyt kirjoitettu hyvin yleisellä tasolla siitä, mitä ohjelma tulee sisältämään. Eli johdannossa haluamme ottaa esille tietenkin taustatietoja, esimerkiksi miksi tämmöinen ohjelma tarvitaan, miten sitä on työstetty, kuka sitä on ollut työstämässä ja niin edelleen. Sen jälkeen päästään siihen kiinni, että mitä liittyen siihen itse kieleen, mitä kielen historiassa on tapahtunut, miltä nykypäivä näyttää ja niin edelleen, jotta on helpompi ymmärtää sitä kielen tilannetta tänä päivänä. Niin tarvitaan myös sitä historiaa ja niitä tapahtumia, ja mitkä on vaikuttanut siihen tilanteeseen, missä me ollaan tänä päivänä. Seuraavaksi tuossa kohdassa 3. Siihen on merkattu tarpeita, haasteita ja toimenpideehdotuksia. Eli ensin käydään läpi tilannetta, mitä tarpeita on, millaisia haasteita juuri nimenomaan suomenruotsalaisen viittomakielen osalta on. Ja sitten tehdään toimenpideehdotuksia. Eli tässä päästään tavallaan siihen aikaisempaan diaan, jossa Susanna Rajala kertoi meille, että kyseessähän on oikeastaan tämmöinen toivelista siitä, minkälaisia tarpeita meillä on. Tämä osuus on tällä hetkellä jaettu 10 erilaiseen teemaan. Esimerkkejä teemoista on esimerkiksi kieliyhteiskunnassa, yksi oma kokonaisuus, opetus, hyvin suuri oma kokonaisuus, tulkkaus, tulkkauspalveluiden haasteet ja kulttuuri. Mitä pitää myös todeta elvytysohjelmassa on se, että kuka kantaa vastuun mistäkin. Eli meillä on näitä toimenpideehdotuksia ja siihen liittyen täytyy selvittää, että kenellä on se vastuu siitä, että toimenpideehdotuksia lähdetään työstämään ja toteuttamaan. Ja tässähän meillä on mukana tai tukena kielipoliittinen ohjelma, jossa molemmat viittomakielet ovat vahvasti mukana, ja sieltä saamme tukea myös tähän elvytysohjelmaan. Ja tärkeintä on tietenkin myös seuranta. Eli ei voi vaan jättää asiaa sikseen, vaan täytyy todeta, että miten seurantaa voidaan toteuttaa, kenen vastuulla se on, ja miten se käytännössä tehdään. Koska kielen tilanteen seuranta ei ole lähtökohtaisesti helppo asia. Ei ole helppoja
mittareita sen mittaamiseen, mikä asia on parantunut ja mikä ehkä sitten taas huonontunut ja niin edelleen. Eli niitä pitää myös pohtia, että miten me pystytään seuraamaan sitä tilannetta, koska tarkoituksenahan on, että elvytysohjelman myötä tilanne paranee. Kuten muutenkin tällä hetkellä viittomakielen näkökulmasta, niin myös tässä elvytysohjelmassa keskiössä ovat lapset ja nuoret. Eli tilannehan on se, että jos ajattelee tavallaan uusia viittomakielen käyttäjiä, ehkä lähinnä nyt sitten lapsia, joilla on kuulovamma ja vanhemmat ovat kuulevia, niin tärkeintä on, että he saavat sen tiedon siitä, että suomenruotsalainen viittomakieli on olemassa, elää ja sitä voi opiskella ja sitä voi oppia. Eli kaikilla lapsilla, kuulevilla, kuuroilla, huonokuulosilla tulee olla mahdollisuus oppia suomenruotsalaista viittomakieltä. Ja suomenruotsalainen viittomakielihän on hyvin luonnollinen valinta niissä perheissä, joissa puhutaan ruotsia, jossa molemmat vanhemmat tai toinen vanhempi on suomenruotsalainen ja puhuu ruotsia. Ja silloin on hyvin luonnollista, että se viittomakieli on se suomenruotsalainen viittomakieli, jota käytetään siellä kotona sitten. Ja esimerkkinä nyt liittyen näihin teemoihin, mitä aikaisemmin mainitsin, niin kerron tämmöisen tavallaan kokonaisuuden. Eli lähdetään ensin siitä, että lapsen tulisi saada käyttää sitä kotona sitä viittomakieltä. Sitten päiväkodissa ja myös koulussa. Eli koko sen oman kasvupolkunsa aikana tulisi saada käyttää suomenruotsalaista viittomakieltä. Haasteenamme on ensin se, että ensitieto on ollut puutteellista, eli ensitiedon kautta perheiden kuuluu saada tietää suomenruotsalaisesta viittomakielestä, eikä esimerkiksi vain tukiviittomista tai suomalaisesta viittomakielestä, vaan nimenomaan suomenruotsalaisesta viittomakielestä. Seuraavaksi perhe menee kuulokeskukseen. Kuulokeskuksen kuuluu myös osata antaa tietoa suomenruotsalaisesta viittomakielestä, miten sitä voi oppia. Ja miten sen arkikäyttöön pääsee. Seuraavana on ehkä haasteena se, että jos perhe saa vaikka perheopetusta, niin onko opettajalla riittävästi tietoa ja taitoa liittyen tähän kieleen? Yhtenä suurena haasteena meillä on tilanteet, jolloin ruotsinkieliset perheet saavatkin opetusta suomalaisin viittomiin, eli joko tukiviittomin tai viitatulla puheella tai suomalaisella viittomakielellä, eikä ruotsiksi ja suomenruotsalaisella viittomakielellä. Sitten seuraavaksi haasteena on tietenkin se, kun lapsi lähtee päiväkotiin, mistä löydetään henkilöitä, jotka osaa sitä kieltä ja voi käyttää sitä kieltä lapsen kanssa siellä päiväkodissa ja koulussa. Ja koulussa sitten on myös se haaste, että ei aina ole tietoa siitä, että mitä eroa on avustajapalveluilla ja tulkkauspalveluilla koulumaailmassa. Ja sehän on hyvin iso tärkeä kysymys. Ja siitä päästään sitten taas siihen, että tänään näemme konkreettisesti, niin tulkkauspalvelun suhteen on suuria haasteita ja niin edelleen. Ja jos miettii tätä tavallaan ketjuna lapsen kasvun aikana, niin nämä kaikki eri palikat meidän tarvii nyt sijoittaa omien teemojen alle, koska me ei voida tehdä vain tätä ketjua ja sanoa, mitä kaikkea tarvitaan, vaan ne on sijoitettu näiden eri teemojen alle. Seuraavaksi annankin vuoron Magdalenalle, ole hyvä. Seuraavaksi kerron enemmän tästä mentorointiohjelmasta. Eli
Tämä idea lähti tuolta saamen kielten puolelta, eli Suomessa ja Ruotsissa saamen alueella on käytössä tämmöinen mentorimenetelmä, eli heillä on tämmöisiä koulutettuja henkilöitä auttamaan niitä, jotka haluavat parantaa kieltään tai ylipäänsä niin kuin keskustelemassa heidän kanssaan ja niin kuin olemalla apustana. Ja tämä lähti liikkeelle viime vuonna, meillä tämä mentoriohjelma, ja tulkkiopiskelija Pieta Konsu niin on kirjoittanut opinnäytetyön. Hän oli ensin käynyt läpi erilaisia malleja, joita mentorointiin on olemassa, ja hän lähti miettimään, että miten sen voitaisiin niin kuin soveltaa meille, eli viittomakieliselle, viittomakielten mentorointiin. Eli, anteeksi muuten, tuli virhe, ajattelin viime vuotta, mutta itse asiassa tämähän lähti liikkeelle jo 2 vuotta sitten. Ja viime vuonna meillä oli ensimmäinen tämmöinen lapsille ja perheet, plus sitten nämä mentoriaikuiset tapasivat. Eli konkreettisesti, mitä mentorointi tarkoittaa ja mikä sen perimmäinen idea on? Eli ajatus on se, että perheet lapsineen löytävät suomen ruotsalaista viittomakieltä käyttävän henkilön, joka tapaa perhettä, on perheen kanssa mukana harrastuksissa, käy eri paikoissa, erilaisia kielenkäyttötilanteita. Mentorit eivät varsinaisesti opeta sitä kieltä, vaan ovat se vuorovaikutuksessa oleva osapuoli, ja se kieli kehittyy silloin, se lähtee siinä vuorovaikutuksessa. Ja perheet saavat, niin kun, ovat mukana FSTn erilaisissa tapahtumissa, tai esimerkiksi voi tilata vaikka tulkin sinne. Eli ajatus on se, että tämä on niin kuin matalan kynnyksen toimintaa, joka helpottaa perheen osallistumista. Ja voidaan myös ryhmätapaamisia järjestää. Mutta totta kai meillä on tässä isoja haasteita. Eli esimerkiksi suuret etäisyydet. Monet perheet asuvat tuolla ruotsinkielisellä Pohjanmaalla. Ja sielläkin etäisyyksien päässä toisistaan. Eli miten me saadaan saatettua nämä mentorit ja perheet yhteen. Ja sitten totta kai aikataulut on aina ongelmia. Perheillä tahtoo olla päivät täynnä, työt, koulunkäynnit, harrastukset ja muut. Eli miten entään järjestää näitä tapaamisia. Ja perheiden kielitaito on erittäin vaihteleva. Osa voi olla, että on jo hyvinkin pitkällä ja lapsi on saanut etäopetuksella oman kielen, äidinkielen opetusta ja näin. Ja sitten toinen perhe opettelee vasta viittomia. Eli tämäkin täytyy ottaa huomioon. Se on aika iso haaste, että miten löydetään sopiva mentori kullekin perheelle tukemaan vuorovaikutusta. Ja nämä mentorit, meillähän ei heitä... Meitä on niin pieni joukko täällä, niin jotenkin se, että ihmisten täytyy kokevat, että ovat esimerkiksi osaavat kieltä niin vähän, mutta se, että pitää luottaa omaan kielitaitoon. Ja tämä projektin mahdollistaa sen, että kuluja voidaan korvata, kuten matkakuluja tai esimerkiksi lasten tapahtumiin osallistumisen pääsylippuja. Ja se, että tämä matala kynnys tässäkin, eli talous ei vaikuttaisi tähän toimintaan. Katsotaan, miten se sitten lähtee menemään. Ja tämä kielimentoritoiminta on kuitenkin vain yksi osa sitä, mitä meillä on hyvin paljon meneillään, jos tuosta tuo kuva hiukan valaisee sitä. Eli tässä kerrotaan erilaisista tapahtumista ja tavallaan semmoista rinnakkaisesta toiminnasta. Eli tällä hetkellä meillä on 2 paikassa viittomakielen, suomen, ruotsin ja viittomakielen tutkimusta, sitten on opetusta, esimerkiksi tukiviittomaa. Tukiviittomapuolta on kehitetty todella mukavasti tuolla Pakunetissa, eli suomen, ruotsalaisia viittomia sinne on saatu. Ja sitten Vikki-hanke on ottanut isoja askeleita tässä varhaiskasvatuksen puolella, kuten juuri saimme kuulla. Eli tämä lasten varhaisen vuorovaikutuksen edistäminen, niin
ruotsiksi ja suomenruotsalaisella viittomakielellä. Eli monia asioita tapahtuu tässä niin kuin rinnakkain, tämmöistä kehitystyötä. Eli me emme ole tätä oikeasti tekemässä yksin. Eli että kun tuntuu, että tämmöisiä pieniä saaria on ilmestynyt meidän pienen saaremme niin kuin lisäksi tänne. Mutta tässä tarvitaan edelleen työtä, että me ei mitenkään pysty tämä yhteisö yksin tekemään tätä kaikkea tarvittavaa kehitys- ja elvytystyötä, vaan siihen tarvitaan yhteistyötä. Niin, tässä on vähän piirroksia. Tässä on tämmöinen kraana symbolina. Tämä on 10 vuotta sitten Janne Tankonen piirsi nämä ensimmäisen kerran silloin 2014 niin visualisoimaan vähän sitä, että kieli on kuolemassa. Mitä se tarkoittaa? Että jos valtion rahoitusta ei olisi heti saatu, niin mitä olisi voinut tapahtua? Mutta se saatiin, ja nyt on mennyt 10 vuotta, niin mä en tiedä mä jotenkin, että miten valtava työ ja haaste tässä on ollut, että pystyykö ihmiset tässä ymmärtämään sitä, että 10 vuodessa ei mitään voida saada valmiiksi. Ja sitten ennen kuin se lähti liikkeelle, niin kuinka monta vuotta me jouduimme tekemään sitä taistelua ja edunvalvontaa, että me saadaan tämä homma liikkeelle, kun tuntuu, että tämä on ollut niin pieninä paloina, mutta me tarvitaan sitä kokonaisuutta, että 10 vuotta me saadaan oikeasti hurrata ja taputtaa itsellemme ja olla iloisia siitä, että tätä työtä on nyt kuitenkin tehty, että hanasta vuotaa vettä. Ja tämä Sprogstyrkan, niin siinähän on, se on laaja hanke ollut ja se sai jatkorahoitusta vielä tälle vuodelle. Ja myös se sisältää valtavasti yhteistyötä eri tahoilla. Kiitos. Ja me Suomen ruotsalaiset viittomakieliset, me olemme ylpeitä kielestämme ja totta kai me olemme mukana juhlimassa meidän molempia kotimaisia viittomakieliämme. Ja me tiedämme, että muissa maissa esimerkiksi on kiinnostuttu tästä työstä. Tanskasta on otettu yhteyttä, että millainen tämä teidän Sprogstyrkan hanke on ja mentoritoiminta ja niin edelleen. Eli maailmalla on herännyt valtavan paljon kiinnostusta, koska viittomakielten tilanne on useissa maissa aika huterä ja heikko. Eli me ollaan ylpeitä siitä, että me voidaan toimia esimerkkinä, tiennäyttäjinä siitä, että miten tätä työtä voidaan tehdä. Anteeksi, kuva jäätyi hetkeksi. Kuva jäätyi, ottakaa hieman taaksepäin. Joo, jatka vaan. Joo, ja hieman mennä taaksepäin. Niin. Joo. Eli marraskuussa niin ruotsinkielisellä viikolla niin meillä on erilaisia tutkimusprojekteja. Esimerkiksi korpushanke ja muita niistä esitellään sitten syvällisemmin tämän viikon yhteydessä. Eli oikeastaan pääsemme siihen, mitä tutkimushankkeet ja hankkeissa ja muissa on tehty, mutta seuratkaa tiedotusta. Tulemme tästä tiedottamaan. Ei menty kuin 2 minuuttia yli. Kiitoksia paljon teille kaikille ja hyvää viittomakielten päivää. Kiitoksia Magdalena ja Annika. Ja sitten jatkamme aiheella, ja jonka jälkeen pidämme sitten tauon. Elikkä aiheena on seuraavaksi Viitotaan yhdessä -kampanja. Mitä se onkaan? Siitä meille tulee kertomaan Kuurojenliiton johtaja Kaisa Alanne ja Kuurojenliiton erityisasiantuntija Pirkko Selin-Grönlund. Olkaa hyvä. No niin, hyvää viittomakielten päivää kaikille. Hyvää viittomakielten päivää kaikille. Eli nyt esittelemme teille Viitotaan yhdessä -kampanjaa ja sen taustalla olevia asioita.
Meillä Kureliitossa on hyvin erilaisia työryhmiä ja liittyen molempiin kieliin ja elvytystoimintaan. Ja kerromme enemmän nyt tästä kielen elvytyksen taustalla olevista asioista. Voidaan vaihtaa seuraava. Meiltä puuttuu siitä kuvaa. Otetaan vielä seuraava. Myös Kureliiton liittokokouksessa on päätetty strategiset tavoitteet vuodelle 2021-2025. Ja niistä viides strateginen tavoite liittyy suomalaisen tai kotoperäisiin kieliin suomalaiseen ja suomenruotsalaiseen viittomakieleen ja kulttuuriin ja niiden elinvoiman lisäämiseen. Ja tähän liittyen on sitten tehty elvytystoimenpite. Tavoitteita on useampia. Tavoitteita liittyen esimerkiksi lapsiin ja perheisiin ja viittomakielen kotiopetukseen, joka taas kytkeytyy vammaispalvelulain uudistukseen, joka siirtyi vuodelle 2025. Toisena tavoitteena on kielipesätoiminnan, kielikylpytoiminta. Kolmantena lapsille tarjottava viittomakielinen toiminta ja sen suunnittelu. Neljäntenä tahona on perusopetus ja varhaiskasvatus, niiden niin kuin yhdistäminen ja ylipäätään lapsen äidinkielen opetus ja siihen liittyvä materiaali. Eli nämä kaikki liittyvät siihen samaan tavoitteeseen, nämä ovat sen toimenpiteitä. Monta kertaa olemme kentällä tavanneet ihmisiä ja havainnoineet sitä, että viittomakielisen lapsen on todella hankalaa kasvaa viittomakieliseksi. Hän ei saa tukea viittomakielisestä ympäristöstä. Aikoinaan Kureen kouluja oli runsaasti, mutta niiden määrä on vähentynyt ja lapset käyvät sitten yksin lähikouluissaan. Siellä saattaa olla paikalla avustaja tai tulkki, mutta samanikäisiä viittovia kavereita ei juurikaan aina kaikilla lapsilla ole. Ja tästä syystä haluaisimme panostaa erityisesti lapsiin ja nuoriin ja siihen, että heillä olisi mahdollisuus käyttää viittomakieltä ja elää viittomakielisessä ympäristössä, jossa myös vanhemmat saisivat tukea viittomakieleen. Esimerkiksi perheopetuksen tai viittomakielten kurssien kautta. Ja viittomakielten elvytystyöryhmä päätettiin perustaa 2 vuotta sitten. Viime vuoden aikana kokoontumisissa mietimme ryhmän tavoitteita ja mitä tämän ryhmän yhdessä voisimme tehdä, koska aiheita on niin lukuisia. Niin meidän täytyy tehdä sitten priorisointia niiden aiheiden mukaan. Ja sitten täytyy muistaa myös suomenruotsalaisen viittomakielen tilanne, joka on kuitenkin erilainen suomalaiseen viittomakieleen verrattuna. Heidän asema on entistä vaikeampi. Ja Språkplan on käytössä. Elvytysohjelmaa on ruvettu nyt tekemään, kuten tuossa kuulimme. Niin Kureliiton tämä sisäinen työryhmä haluaa myös tukea suomen ruotsalaisen viittomakielen elvytystyötä. Ja suomalaisella viittomakielen puolella taas on tiettyjä omanlaisiaan haasteita. Sitten seuraava dia. Elvytystyöryhmän jäsenet on lueteltuina tuossa. Siellä on edustusta Kureliiton hallituksesta Mari Virtanen. Sitten Leila Alamarttila, Bror-Erik Majors. Sitten Kureliiton työntekijöiden edustajina olen mukana minä, Kaisa
Pirkko, Annika, Iina Ulenius ja myöskin viestinnästä työntekijöitä sitten aina vuorotellen meidän kokoontumisissa on paikalla. Ja siellä me sitten käymme keskustelua ja mietitään, kuten viime vuonna päätimme aloittaa tämän kampanjan Viitotaan yhdessä, joka toteutettiin viime vuoden aikana. Ja sitä esiteltiin järjestöpäivillä ja siihen kutsuttiin sitten mukaan eri yhdistyksiä. Ja tämän kautta siellä oli tekninen tauko, että heidän piti vaihtaa esitystä. Tuolla tuli mulle vähän viestiä, että ihan kohta kuulemma. Mutta mä voisin hiukan kertoa, palata noihin tavoitteisiin vielä, mitä tässä on ollut. Silloin kun me lähdettiin valmistelemaan, niin tämä nimenomaan lähti liikkeelle yhdistyskiertueelta, kun Kuurojenliiton työntekijät ja hallituksen jäsenet kävivät vierailulla yhdistyksillä. Ja meillähän oli mukana sitten myös muitakin järjestöjä, sitten siellä oli viranomaisia ja muita paikalla ja opetuspuolen edustajia, jotka kertoivat huolistaan siitä. Ja jotenkin siis se, että tämä lähti sieltä yhdistyskiertueelta liikkeelle, niin tässä muuten nyt saatiin näkyviin tämä. Aivan niin. Ja hyvä tarkennus, Pirkko, tuo. Eli se on tullut niinku kentältä tämä palaute ja toive siihen, että millä tavalla lapset ja nuoret voisivat tavata toisiaan ja viittoa yhdessä. Ja tosiaan viime vuonna haastoimme eri yhdistyksiä mukaan tähän kampanjaan, koska aikaisemmin lapset ovat käyneet koulussa ja oppineet sitä kieltä ja omaksuneet kieltä vanhemmilta oppilailta, mutta tällä hetkellä tilanne on täysin eri, joten käänsimme katseemme sitten yhdistysten suuntaan, että olisiko siellä puolella halukkuutta tulla mukaan tarjoamaan lapsille sitä viittomakielistä ympäristöä. Ja kuten Pirkko tuossa sanoi, niin mukana on ollut vanhempia, kuulevia vanhempia, jotka ovat olleet huolissaan siitä, että kuinka sinne yhdistykselle mennään ja kuinka sinne saataisiin se yhdistykselle meno mahdollisimman matalalle, se kynnys mennä yhdistykselle, jotta siellä voidaan ei pelkästään oppia kieltä, vaan jutella yhdessä. Ja Språkstyrkanissa on mietitty samansuuntaista. Eli tosiaan tämä on liittynyt yhdistyksiin ja koko yhteisöön siihen, että ollaanko me valmiita ottamaan kaikki mukaan. Ja tästä syystä tosiaan tämä työryhmä on sitten tehnyt suunnitelmia. Voisitko Pirkko kertoa vähän siitä, että mitä on tämän toimintasuunnitelman pohjalla tai mistä se kumpuaa? Seuraava dia, kiitos jossain. Eli Kuurojenliitto ei ole ollut ja edennyt tämän asian kanssa yksin, vaan meillä todellakin on, me ollaan erilaisessa työryhmissä mukana, jossa on muita kuulovamman alan järjestöjä. Mutta kuten tässä jo tuli esille, tuo totuus- ja sovintoprosessit ja nämä, niin niiden aikana on tavattu muita järjestöjä. Mutta sitten tämä kielipoliittinen ohjelma, niin siitähän on keskusteltu meillä täällä paljon, siis puhun viittomakielten kielipoliittisesta ohjelmasta, eli Kuurojenliiton omasta kielipoliittisesta ohjelmasta. Monilla muillakin kielivähemmistöillä on olemassa kielipoliittisia ohjelmia, ja niitä on jaettu paljon, mutta sittenhän valtioneuvosto päätti koota meille kansallisen kielipoliittisen ohjelman, josta Ipaja tuossa hiukan mainitsi, niin sillä on nyt yhteys tähän työhön, mitä me teemme täällä tällä hetkellä ja työryhmän työhön.
Eli tässä eri ministeriöt olivat mukana ja siellä on todettu selviä tehtäviä, annettu ministeriöiden toimialoille velvollisuuksia, että mitä osioita heidän tulee kielipoliittisessa ohjelmassa, mitä tehtäviä edistää. Ja kun hallitus kuitenkin vaihtui viime keväänä, nyt me ollaan kovasti odotettu jatkoa, oltu huolissamme, riittääkö tähän kielipoliittisen ohjelman toimeenpanoon nytten rahoja. Ja me ajattelimme, että nyt on hyvä aika, että mehän voidaan ottaa itse asiassa aikalisä tässä, kun me odotellaan, että se lähtee liikkeelle tämä kielipoliittinen ohjelma, tavata yhdistyksiä, tavata muita järjestöjä ja ylipäänsä niin kuin yhteisön kanssa varmistaa, että yhteisö on mukana tässä elvytystyössä. Ja se ei todellakaan tarkoita, että pitäisi olla joku yhdistyksen jäsenkortti, että pääsee mukaan näihin keskusteluihin, vaan esimerkiksi viittovat perheet kautta. Perheet ovat olleet äärimmäisen aktiivisia ja haastaneet muitakin perheitä vielä sinne näin mukaan. Eli, ja kun tiedetään, että perheet saattavat varsinkin alkuvaiheessa, ennen kuin pääsevät yhteisön sisälle, niin olla hiukan arkoja, mutta jotenkin se, että me tuotaisiin heidät niin kuin lähemmäs sillä, että kynnys on matala, helppo on aloittaa, järjestetään pullan leipomisilta, lähdetään retkelle. Eli se, että me haastettaisiin yhdistykset, yhteisö ja vanhemmat näin niin kuin rohkaistumaan siihen niin kuin tiivimpään yhdessäoloon ja yhteisen ohjelmaan ja tekemisiin. Ja vähemmistökielten foorumin edustaja Lotta Jalava Kotuksesta on tulossa kertomaan sitten taas tästä muusta yhteistyöstä ja toimenpiteistä, mitä meillä tällä hetkellä on liikkeellä. Mutta tämä, että mitä yhteisö itse voi tehdä ja miten yhteisö voi viedä tuota kielen elvytystä eteenpäin. Niin. Ja sitten seuraava vielä. Kuten Annika tuossa kertoi, niin kielipoliittinen ohjelma niin nostaa nimenomaan lasten ja nuorten asemaa ja siihen liittyviä haasteita esiin. Ja erilaisia toimenpide- ja korjausehdotuksia sieltä löytyy. Ja nyt kun puhutaan viittomakieltä omaksuvien lasten tilanteesta, niin se tilannehan on hiukan erilainen, koska siellä on kuulevia vanhempia, joille viittomakieli on uusi, niin miten he saavat tavallaan se viittomakielen perheen vuorovaikutus käyttöön, niin silloin pitää olla liikkeellä tosi aikaisin, ja tästähän Lotta taas puhui meille tänään, että mitä se on se varhainen kielen pääsy ja muu. Eli tässä on nyt tämä nimenomaan, että tämä lapset, että miten me saataisiin sitten yhdistyksille ja kentälle luotua esimerkiksi kielikerhomalle tai ylipäänsä kerhotoiminnan malleja. Ja sitten me Suomessa ei riitä yksi malli jollekin yhdistyksen järjestämälle kerhotoiminnalle, koska kaupungissa voi olla paljon perheitä muualla sitten tuolla maalle, kun mennään, tiedetään matkat pitenee ja näin, niin miten on aikaa ja mahdollisuuksia järjestää joku lapsille joku kerhotoiminta, että pitääkö sinne ajaa sitten tuntikausia, että pääsee lapsi johonkin kielikerhoon. Eli juuri tämä moninaisuus, mikä on tänään tullut esille. Eli meidän täytyy ottaa huomioon se, että yhteisössä on hyvin monenlaisia perheitä. Sen lisäksi meillä on maahanmuuttajataustaisia vanhempia ja niin edelleen. Eli myös se puhuttujen kielten tulkkaus täytyy muistaa, että sekin on joskus, se täytyy ottaa käyttöön, tulee tulkkausketjuja ja näin. Mutta se, että kun perheet saisivat enemmän ja ihmiset ylipäänsä tietoa ja rohkaistuisivat sitä kautta niin kuin tapaamaan toisiaan. Että jollain tavalla tämä esimerkiksi vinkki tästä tulkin käytöstä, niin totta kai se on hyvä, mutta sitten se, että tuettaisiin myös sitä suoraa kommunikointia. Että jos se on tulkattu, se tilaisuus, niin se toisaalta siinä voi olla, se madaltaa kynnystä niin kuin vähän niin kuin, että ihmiset jää seuraamaan sitten ja oppivat, mutta tämä, että eli nämä kielimentorit, tämä ehkä olisi yksi erittäin hyvä tapa, että millä tavalla perhe niin kuin pääsisi viittomakieleen mukaan. Ja kuten Magdalena taas toi esiin, niin
Tämä kaikki toiminta vaatii aikaa ja rahaa, koska kaikkea kuin muita. Kukella pysähtyy. No niin. Anteeksi, Pikke. No niin, mulla jäi siihen Matti kuule. No mennä. Eli kuulevat vanhemmat saattavat kommentoida tai kontaktoida meihin paljon, mutta eivät taas tunne se kuurojen yhdistysten toimintaa, että millä tavalla sitten taas ne, me tiedetään esimerkiksi perheitä, vanhempia, sitten taas yhdistykset, että miten me saatetaan heitä yhteen näitä eri tahoja, mutta tällaista toimintaa tässä ollaan niin kuin luomassa koko ajan. Ja työryhmä ei keskity pelkästään esimerkiksi tähän kerhotoiminnan, kielikerhotoiminnan miettimiseen, vaan hyvin laajasti mietitään sitä, että yhteistyötä opetushallituksen kanssa esimerkiksi varhaiskasvatuksen puolella ja perusopetuksen puolella sitä esitteen suhteen on tehty yhteistyötä. Ja myöskin katsotaan sitä, että eri tilanteita, jos mietitään vaikka vammaispalvelulakia, jonka piti tulla voimaan jo viime vuoden puolella, niin sitä, että millä tavalla sitten kun se muutos toteutuu, niin mitä siitä aiheutuu eri tahoille, esimerkiksi viittomakielen opettajia hyvinvointialueille, niin nämä on semmoisia, että jos opetusta täytyy tarjota perheille sekä kuuroille että kuuleville perheille, niin millä tavalla sitten rakennetaan tämä palvelu? Millä tavalla hyvinvointialue osaa etsiä sinne ne opettajat? Esimerkiksi tämmöinen poiminta siitä, että niitä me olemme miettineet, minkälaista ohjeistusta tarvitaan ja mitä halutaan tarjota sinne hyvinvointialueille. Että sitten saadaan esimerkiksi viittomakielen opettajia töihin. Mutta tosiaan tämmöiset vammaispalvelulain kirjaukset sitten, kun se tulee voimaan, niin se aiheuttaa paljon asioita, joita meillä täällä elvytystyöryhmässä on mietitty. Ja toki myös monia muitakin aiheita. Ja Kuurojen liiton sisällä meillä on tukiryhmä, joka pitää yhteyttä sitten myös muihin Kuulovamma-alan järjestöihin ja opetuspuoleen, kuten tässä on jo sanottu. Sitten saadaanko seuraava dia? Tuossa Annika ja Magdalena jo esittelivätkin suomenruotsalaisen viittomakielen puolelta elvytysohjelman tekoa ja sitä, että heidän puolellaan ne haasteet ovat vielä hankalammat, koska kieli on todella pieni, tukea on vaikea saada, tietoa ei tahdo saada ja sen kielen vuoksi ihmiset ovat aina myöhässä siitä tiedosta. Eli että tätä kautta mekin olemme saaneet hyvin paljon arvokasta tietoa siitä prosessista. Millä tavalla voidaan rakentaa jotakin, millä tavalla kerätään tietoa. Jos ajatellaan nyt esimerkiksi kielimentorointia, jota heillä käynnistellään ja kokeillaan, niin käymme keskustelua suomenruotsalaisen tekijöiden kanssa ja saamme tietoa myös meidän puolella. Eli paljon mietitään sitten myös tulevia valtion avustuksia, joihin on varmasti tulossa muutoksia, niin millä tavalla me voimme varautua sitten näihin tulevien vuosien muutoksiin. Ja Suomen kielipoliittinen ohjelma ei voi jäädä hienoksi paperiksi, vaan se täytyy myös ottaa käyttöön ja soveltaa arkipäivään. Eli hyvin paljon tämmöistä tukea ja tiedonvaihtoa meillä on yhdessä. Sitten seuraava. Tämä monimutkainen kaavio. Katsokaa sitä ensin hetken aikaa, mitä se sisältää. Eli tämä meillä oleva työryhmä. Me käytiin ihan valtavan pitkä keskustelu ja me ollaan keskusteltu ihan hirveästi siitä, että
että monet, jotka tuntevat minut, tietävät, että, ja tietävät minun työni, että minä olen hyvin paljon mukana oikeuksien valvonnassa. Ja tavallaan se, että mikä on se minun näkökulmasta, se minun työni niin kuin yhtymäkohta oikeuksien valvontaan ja toisaalta elvytystyöhön. Tämä kuva itse asiassa selventää tätä niin kuin jakoa, tätä kaksinaisuutta. Eli minun otetaan paljon yhteyttä ruohonjuuritasolta, erilaisissa tilaisuuksissa tapaan ihmisiä, Facebookin kautta sähköpostia tulee. Ja siis se, että minä, tavallaan minulle muodostuu kuva siitä arjesta ja arjen sujumisesta siellä, ja mitä ovat ne esteet, niin minulle muodostuu sitä kautta käsitys. Ja esimerkiksi varhaiskasvatuksen puolelta aika hyvä käsitys siitä, että mikä tilanne on ruohonjuuritasolla. Ja kun eduskunnassa käytiin keskustelua uudesta varhaiskasvatuslaista, niin me lähetettiin valtavasti sitten lausuntoja siihen liittyen, ja esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriön puolelle, ja vaadimme sitä, että molemmat viittomakielet tulee huomioida tässä lainvalmistelutyössä, ja että sitä kerroimme, että mitä siellä on ja mitä siellä ei ole, ja että koska muutenhan kunnat esimerkiksi saattaa vähätellä sitä, että jos ei se ole laissa kunnolla kirjoitusta, että on vain yksi lapsi, eihän sitä tarvitse nyt huomioida ja näin. Mutta jos se on lain tasolla riittävän vahva kirjaus, niin lapsen oikeudet saattaa vähän paremmin toteutua. Ja hän saa sitten aikuisen sinne päiväkotiin esimerkiksi viittomaan ja kertomaan. Ja lapsi on sillä tavalla ryhmäytyy paremmin ja näin. Ja eli me tarvitsemme tietoa tänne liittoon, miten se arki on, että me voimme sitten kootusti viedä sitä viestiä sitten päättäjille. Ja kuten Sari Sarkomaa tuossa päivän avauksessa sanoi, niin että hallitusohjelmassa on kirjauksia, joita meidän tulee seurata. Meidän tulee olla hyvin tarkkoja siitä ja katsoa, mitkä asiat ovat kunnossa ja mitkä ei. Ja sitten kun kuitenkin me tiedetään, että eduskunta on se, joka viime kädessä meillä lait siunaa, niin että ovatko ne meidän muutosesitykset siellä. Että esimerkiksi kun ministeriö kuitenkin laatii ne esitykset, niin me voimme olla sitten auttamassa sitten näiden tekstien muotoilua. Ja esimerkiksi opetushallituksen kanssa Kurelit on ollut yhteistyössä tekemässä tätä koululle tarkoitettua opasta, mutta entä sitten siitä eteenpäin? Eli, ja sitten nämä palvelut, eli, ja meidän strategiset tavoitteet, että se, että me pidetään asiat kirkkaana mielessä, että kenellä on oppimateriaalien valmistukseen liittyvä velvollisuus, että me kohdistamme sitten tämä viesti sinne. Eli meillä on täytyy olla tämä ihan kirkkaana. Ja se, että viittomakielisten tulee olla mukana tekemässä tämmöisiä oppaita, tai missä löydetään ihmisiä, jotka osaavat tehdä viittomakielistä oppimateriaalia, saatetaan eri tahoja yhteen, missä on tietoa kielen kehityksestä ja näin. Niin, mutta tämä elvytys, se on ihan hirveän tärkeää, että siellä kuitenkin, että kieli on mukana palveluissa, ja laithan on sitä mekanismia, ne on välineitä meille, ja sitten on elvytystyö, joka tarvii tavalliset ihmiset mukaan. Kaikki kuurot, mummot ja papat ja isosiskot ja pikkuvelit ja niin edelleen siellä lasten elämässä. Puhutaan kerhoista tai urheilutoiminnasta, partiosta, ihan mistä vaan. Eli se, että sen lapsen kiinnostuksen mukaan niin koottaa sitä viittomakielistä ympäristöä hänelle, ja että siellä olisi riittävästi niitä viittovia ihmisiä. Ja palveluyhteiskunnalla on velvollisuutensa turvata ja tukea tätä, ja sitten se vaikuttaa tietysti myös rahoitukseen. Mutta kielen puolella, niin tavallaan sitä kielen käyttöä he eivät voi niin kuin luoda, vaan sitten sitä voi he tietysti tukea, ja kaupungit voi tukea, mutta se lähtee sieltä yhteisöstä ja yhdistyksistä, että tämä kieli itse, niin sen elämä on yhteisön vastuu. Ja sitä vastuuta me voidaan jakaa. Me ollaan hirveän paljon puhuttu kielitietoisuudesta täällä meidän elvytystyöryhmässä.
Ja sitten uusi käsite vähän tuolta Ruotsin puolelta tullut, puhutaan tämmöinen kielen kantaja. Eli tavallaan henkilö, joka käyttää ja osaa viittomakieltä. Ja eli puhutaan, eli tämä, me ollaan puhuttu paljon sukupolvien siirtymistä, että kieli siirtyy uusille sukupolville. Että tämä on minusta aika mukava käsite, että kielen kantajat. Että että se musta tuntuu, että se muutaman kerran on käytetty, niin se kauhean nopeasti on lähtenyt leviämään. Eli tavallaan ihmisiä, jotka osaavat, hallitsevat kielen, kantavat sitä mukanaan ja sitten sitä kautta voivat tarjota sen uusille sukupolville. Että, eli tämä ruohonjuuritaso on nyt se juttu. Eli nyt me halutaan tämän kielenelvytystyön kautta kylvää näitä siemeniä siitä. Musta oli ihanaa nähdä noita Jannen piirustuksia tuolla, että tarvitaan vettä, tarvitaan siemeniä. Ja tämä on vähän sama idea, mitä tämä meidän liiton kielten elvytysten työryhmä nyt niin kuin on lähtenyt tekemään. Kyllä, mennään vaan eteenpäin tästä. Klikkaatteko siitä? Eli tähän tarvitsemme multaa, tarvitsemme siemeniä, tarvitsemme vettä, auringon valoa ja lämpöä, ravinneaineita. Kaikki nämä eri palaset ovat tärkeitä, jotta saamme kasvuun vahvan kukkasen. Ja meitä kaikkia tarvitaan. Kaikkia yhteistyökumppaneita ja meitä, jotta me saamme lapsille ja nuorille hyvän ja vahvan viittomakielisen ympäristön, ja he ovat vahvoja viittojia. Ja kiitoksia Heidille tästä ihanasta ideasta. Mä vaan viitoin ja kerroin, että mitä mä oon ajatellut, että tämä Viitotaan yhdessä -kampanja voisi olla visuaalisesti, niin Heidi loi meille tämän ihanan kukkivan kukkaruukun. No, kiitoksia. Ja yritämme tehdä tästä eteenpäin raportteja liiton kotisivuille. Jo kerromme siellä sitten uutisia ja kuulumisia siitä, että minkälaisia suunnitelmia meidän tapaamisissa on luotu. Kiitos kaikille. Kiitoksia Kaisa ja Pikke. Nyt meillä on vuorossa tauko. Pidetään noin 14.05 asti tauko ja sitten jatketaan. No niin, tervetuloa takaisin. Edetään ohjelmassa ja seuraavana meillä viittomakielin päivän webinaarissa on tulossa vielä useampia aiheita. Meillä on myöskin yksi yllätysvideo ja nyt on sen vuoro, kuten mainitsin. Ja sehän tulee tuolta Pitäjämäen koulusta, heidän tervehdyksensä. Katsotaan se tähän väliin. Miksi viittomakieli on tärkeä? Viittomakieli on tärkeä, koska kuuro ihminen tarvitsee sitä kommunikoidakseen. Kavereiden kanssa on kiva jutella viittomakielellä. Viittomakieli on hauskaa, koska sillä voi myös vitsailla ja nauraa. Minä voin ymmärtää asioita paremmin. Minä voin laulaa ja runoilla viittomakielellä. Mielestäni kaunein viittoma on dinosaurus, robotti, Lego, piirtää, leijona, viittoa. Tulkaa kaikki mukaan viittomaan. Viittomakieli on tosi mukavaa. Huolet ja murheet unohtuu. Synkkä ilme kaikkoaa. Sinä, minä ja kaikki mukaan viittomaan.
Tulkaa, tulkaa kaikki mukaan viittomaan. Viittomakieli on tosi mukavaa. Huolet ja murheet unohtuu. Synkkä ilme kaikkoaa. Sinä, minä ja kaikki mukaan viittomaan. Viittomaan, viittomaan, viittomaan. Hyvää viittomakielen päivää. Oi, aplodeja ja kiitos. Mahtavaa, pitäjän koulun oppilaat. Seuraavana aiheena on vähemmistökielifoorumi. Ja meille siitä tulee puhumaan kotimaisten kielten tutkimuskeskuksen asiantuntija Lotta Jalava. Ole hyvä, Lotta. Hei kaikille, kiitoksia. Katsotaan, saanko vielä esityksen täältä näkymään. Näkyykö mun esitykseni siinä nyt? Taitaa näkyä. Kun selvisi aamulla, että täällä ei ole tulkkausta suomenruotsalaiselle viittomakielelle, niin tehtiin kotuksessa tämmöinen kielipoliittinen valinta, että kun kerran puhun suomea ja puheeni tulkataan suomalaiselle viittomakielelle, niin näytetään nyt sitten ruotsiksi mun esityskalvot. Niin vaikkei suomenruotsalaista viittomakieltä saada mukaan, niin saadaan kuitenkin useampi kieli. Mä kerron tästä kielityöstä, mitä kotimaisten kielten keskuksessa tehdään vähemmistökielten kanssa. Eli mulla on oikeastaan siellä kolme pointtia esityksessä, jos me päästään tuossa esityksessä eteenpäin. Päästäänkö vai onko se tuossa nyt? Näin. Kolme pointtia ehkä nyt sitten, olisiko tämä nyt, kun meillä oli presidentin vaalitkin, niin tähän viitaten nyt sitten, että tuli tämmöinen kolmen pointin ehdokas valituksi, niin sitten minäkin nyt kolmella pointilla lähden. No näin. Kerron kotimaisten kielten keskuksesta, että mikä se on ja sen suhteesta kotoperäisiin vähemmistökieliin. Puhun siitä, että miksi vähemmistökieliä nyt Suomessa tarkastellaan kokonaisena tai kokonaiskuvana, ja sitten kerron niistä yhteisistä aiheista ja haasteista, joita Suomessa vähemmistökielillä on. Eli kotimaisten kielten keskus, KOTUS, on opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnon alaan kuuluva virasto, ja meillä on tavoitteena ja lakisääteisenä tehtävänäkin kielten asiantuntijana edistää keskuksen toimialaan kuuluvien kielten käyttöä yhteiskunnassa. Ja niitä tärkeimpiä tehtäviä meillä on suomen ja ruotsin kielen huoltoneuvonta ja sanakirjatyö. Ja tässä tietysti nyt vaikka kuvassa näkyvä kielitoimiston sanakirja sitten hirveän tärkeänä yhteisen yleiskielen välineenä. Vuodesta 2012 alkaen, siis oikeastaan nyt jo yli 10 vuotta, meillä on ollut tosiaan pelkästään suomi ja ruotsi meidän oman asiantuntemusalan kielinä. Eli nämä vähemmistökielten tehtävät, huolto ja neuvonta, on siirretty yliopistoihin, ja Kuurojen liittohan huolehtii viittomakielten osalta näistä ja myös kielineuvonnasta. Koitan tässä päästä esityksessä eteenpäin. Täällä pitäisi olla seuraava kalvo, mutta katsotaan. No niin, siellä nyt sitten ilmeisesti päästiin. Musta tuntuu, että minä ja esitykseni emme ole aivan samassa aikavyöhykkeessä, mutta ei se mitään, kyllä me päästään eteenpäin kuitenkin. Eli meillä KOTUKSessa on kuitenkin jäänyt kielilautakunnat KOTUKSen yhteydessä, eli tälläkin hetkellä, vaikka asiantuntijatehtävät vähemmistökielistä ovat siirtyneet muihin asiantuntijalaitoksiin, niin meillä toimii nämä lautakunnat, ja niiden kautta meillä on tehtävänä myös saamen kielten, viittomakielten ja romanikielen kielenhuollon koordinaatio. Esimerkiksi viittomakielten lautakunta on elin, jossa on se 8-jäseninen elin, jossa sitten kokousjärjestelyt, sihteeristö ja viestintä toimii hyvin paljon Kuurojen liiton kanssa yhteistyössä oikein hyvin ja saumattomasti, ja
toki myös näitä linjauksia, eli mitkä on lautakuntien tehtäviä, niin näitä antaa yleisluontoisia kielenkäytön suosituksia, toki myös kielipoliittisia ja sillä tavalla linjaavia kannanottoja lautakunnat tekevät, niin niitäkin Kuurojen liitto toki yhteistyössä lautakunnan kanssa paljon tekee, mutta ajattelen, että tämän lautakuntatyön kautta myös Kotuksen tehtävä edistää näitä toimialoihinsa kuuluvien kielten käyttöä yhteiskunnassa, niin voidaan ulottaa myös suomen ja ruotsin lisäksi muihin kotimaisiin kieliin, eli kotoperäisiin vähemmistökieliin. Ja totta kai tässä korostuu sitten keskuksen rooli asiantuntijatiedon välittäjänä ja nostajana. Mä kerron hiukan siitä, miten viime vuodesta alkaen meillä on tätä vähemmistökielifoorumia nyt sitten koottu yhteen, käynnistelty, ja sen tarkoituksena on koota sitten kotoperäisiä vähemmistökieliä koskevia asiantuntijatahoja ja toimijoita yhteen sillä ajatuksella, että yhdessä olemme enemmän. Sen taustalla sitten taas on kielipoliittinen ohjelma, josta yritän saada kalvon näkyviin. Noin. Eli tuo 2022 ilmestynyt nimenomaan siis tämä nyt valtioneuvoston kielipoliittinen ohjelma, niin tämä oli tämä ensimmäinen, jossa kotoperäisiä vähemmistökieliä käsitellään yhtenä kokonaisuutena. Ja tavoitteena siellä on kotoperäisten kielten suojaaminen ja elvyttäminen ja vahvistaminen. Ja johtoajatuksena sielläkin kielten siirtyminen sukupolvelta toiselle kyettävä turvaamaan, ja siksi lapset ja nuoret ovat siellä keskiössä. Ja mukana siis Koltan, Inarin ja Pohjois-Saame, suomen, ruotsalainen ja suomalainen viittomakieli, suomen romanikieli ja ensimmäisenä myös karjalan kieli, jota nyt suomalaisessa lainsäädännössäkään ei ole aikaisemmin eikä tälläkään hetkellä mainittu. Ja minkälaisia toimenpiteitä siellä sitten on? Mitähän minulla tapahtuu koko ajan kalvon vaihtumisessa? Noin, viidennellä painamalla se aina onnistuu näköjään. Siellä on useammanlaisia teemoja, eli siellä puhutaan ihan kielellisistä oikeuksista ja institutionaalisesta tuesta ja useamman kielen rekisteröinnistä väestötietojärjestelmään. Opetus on iso teema, ja yhtenä teemanahan siellä on viittomakieliset lapset erityisasemassa, mistä Irja Seilolan puheenvuoro tänään kuultiin aikaisemminkin Opetushallituksen toiminnan alaaseen. Mutta sitten täällä kielen huollon ja kielten elvytyksen yhtenä teemakokonaisuuden yhtenä toimenpiteenä on puhuttu tästä tarpeesta puhua vähemmistökielten tilanteesta ja tilanteen parantamisesta jollakin tavalla yhteisesti. Ja siihen liittyy tämä Kotuksen uusi tehtävä, eli ohjelman valmistelussa jo nousi esille tarve jatkaa keskustelua yhdessä ja puhua vähemmistökieliasemassa olevista kielistä ja niiden kehittämisestä suhteessa myös muihin vähemmistökieliin. Ja tämä toimenpide sitten, jonka mukaisesti pitää luoda, täällä kalvot menevät mihin sattuu. Noin. No niin, eli tämä toimenpide, jonka mukaan luodaan organisoitu pysyvä rakenne, eli jonkinlainen kielipolitiikan verkosto tai foorumi, edistämään tiedonvaihtoa vähemmistökielten ja niiden aseman huollosta ja kielten elvytyksestä, niin aika luontevasti sitten tuli Kotukselle, koska Kotus kielivirastona ja myös lautakuntatyöhönsä kuuluvan koordinointitehtävän vuoksi tuntui sellaiselta, että se voi toimia ministeriöiden ja toisaalta sitten kieliasiantuntija toimijoiden välisenä jonkinlaisena tämmöisenä koordinaatioelimenä. Uutena tehtävänä meillä on nyt myös karjalan kielen asiantuntijatyöryhmän koordinaatio, eli näistä kielipoliittisessa ohjelmassa käsitellyistä kielistä Karjalalta puuttuu oma lautakunta, ja tavallaan sitäkin paikkaamaan nyt sitten meillä on iso työ tällä hetkellä on tämän asiantuntijatyöryhmän koordinaatio, että saadaan Karjala ikään kuin mukaan tähän muiden kielten kelkkaan. No, tähän vähemmistökielifoorumiin lähti sitten saamelaiskäräjien kieliasiat, Itä-Suomen yliopistosta Karjalan kielen elvytyshanke ja sitten Kuurojen liitto ja Finlandssvenska teckenspråkiga RF on mukana.
romanikielen puolelta Helsingin yliopiston oppiaine sieltä opetuksesta ja opetushallituksen koordinoima romanikielen elvytysohjelmaa pidetään mukana myös. Ja totta kai koulutuksen vähemmistökielten lautakunnat on tässä myös hirveän tärkeässä roolissa. Sitten mä katsoisin hiukan, no niin, näitä yhteisiä tavoitteita, jota nousee, tai oikeastaan kysymyksiä ja huolenaiheitakin, jotka nousevat yhteisesti kaikkia kieliryhmiä koskemaan myös kielipoliittisessa ohjelmassa. Eli vaikka siis ilman tämmöistä kielen kehittämistä ja huoltoa, vaikka uudissana ja uudisviittomatyötä, kieli ei elä mukana nykyajassa. Ja tietysti kielten elinvoimaisuus ja hyvinvointi ja ylläpito edellyttää paljon muuta, niin kuin tässäkin tämän päivän aikana on kuultu vaikka suomenruotsalaisen viittomakielen elvytysohjelmasta, ja meillä on kuultu Vikke-hankkeesta, meillä on kuultu paljon siitä ruohonjuuritason työstä ja myös etujärjestötyöstä, mitä tehdään, mutta tarvitaan myös yhteiskunnan rakenteita, ja tietenkin näillä kielillä on myös hyvin paljon toisistaan poikkeava asema yhteiskunnassa, että saamen kielillä tällä hetkellä tilanne on se, että yli 70% saamelaislapsista ja nuorista elää kotiseutualueen ulkopuolella, kun lainsäädäntö turvaa saamen kielten käytön nimenomaan siellä kotiseutualueella, mutta moni jää sen ulkopuolelle. Ja etenkin viittomakielisiä koskee sitten paljon sekin, että viittomakielisten oikeudet johdetaan usein sieltä vammaisnäkökulmasta ja kielelliset oikeudet ja nimenomaan koda- ja sodalapset, jotka tässäkin on puheenvuoroissa olleet esillä, niin jäävät sitten joskus varjon ja ulkopuolelle. Yhteisiä tosiaan ilman muuta tämä kielten opetus, hajaantunut ja tämmöinen pätkittäinen kielityö, eli paljon elvytystä ja kielen kehittämistä tehdään projekteina. Toisaalta sitten kielelliset oikeudet. Me huomataan tänään, että meillä ei ole suomenruotsalaisen viittomakielen tulkkausta täällä. Sellaiset oikeudet, jotka meillä kuuluisi olla, eivät aina toteudu niin kuin kuuluu. Toisaalta kielet on näkymättömiä yhteiskunnassa ja vähemmistökielistä ei hirveän paljon enemmistökielisten keskuudessa, eikä välttämättä muiden vähemmistökieliryhmien keskuudessakaan tiedetä. No sitten erityisesti opetusta, jos ajatellaan, niin tämä alueellinen hajanaisuus koskee ihan kaikkia kieliä. Eli kielenkäyttäjät eivät, vähemmistökieliset eivät asu kaikki samassa paikassa ja voi osallistua samaan kieliyhteisölliseen toimintaan tai opetukseen. Ja silloin tämä etäopetus on hirveän tärkeä ratkaisu, ja meillä onkin hyviä esimerkkejä suomenruotsalaisen viittomakielen osalta. Pedersören kunnassa kokeiltu saamelaiskäräjät ja Utsjoen kunta ovat pitäneet jo, heillä on 6 vuotta jo pyörinyt tämmöinen kouluihin saamen kielten etäopetushanke. Näitä täytyy ilman muuta vakinaistaa ja laajentaa eri kieliryhmille, ja tämä on semmoinen yhteinen haaste, mitä on hyvä myös Suomessa pohtia niin kuin yhteisesti kaikkia vähemmistökieliä koskemaan. Ja tietenkin ylipäänsä oikeus oppia kieliä, vahvistaa sen taitoa ihan kaikissa tasoja ikäryhmissä on tosi tärkeää kielellisten ihmisoikeuksien toteutumisen näkökulmasta. Ja tietysti on hirveän hyvä, että nyt vaikka viittomakielten osalta opetushallituksessa on tämä ad hoc-asiantuntijaryhmä osin näitäkin asioita pohtimassa. Näistä muista aihealueista sitten erityisesti kielelliset oikeudet ja lainsäädännön kehittäminen ja tulkinta on just tämä, että aina niin kuin kielelliset oikeudet eivät välttämättä toteudu ihan niin hyvin kuin niiden kuuluisi. Toki tämä kieltä osaavien opettajien puute on kaikille kieliryhmille yhteistä, viittomakielille toki tulkit sitten vielä aivan erityinen asiansa. Tällä hetkellä on esimerkiksi oikeusministeriössä valmisteilla selvitys Suomen perustuslain merkityksistä eri kielille. Eli siellä mainitaan oikeus ylläpitää ja kehittää omaa kieltä. Ja tällä hetkellä siellä on oikeusministeriön tilaama tutkija selvittämässä, että mitä se oikeastaan tarkoittaa eri kieliryhmien osalta. Ja tästä ollaan myös vähemmistökielifoorumin kautta päästy selvityksestä kuulemaan jo etukäteen. Tietenkin jatkossa on tarve tarkastella lainsäädäntöä ja sen mahdollisia muutostarpeita ihan kokonaisuutena, että miten kotoperäisiä kieliä voidaan suojata lainsäädännöllä. Ylipäänsä, että miten Suomessa voidaan turvata
erityistä suojelua tarvitsevien kielten status? Miten varmistetaan kielten siirtyminen lapsille ja pysyminen käytössä niillä kielillä, joista Suomen pitää erityisesti huolehtia? Pitäisi ehkä meillä olla sellainen erityinen myös jollain tavalla niin kuin status ja rakenne niiden suojelemiseksi. Kaikki kielet ovat tärkeitä, mutta niitä kieliä, joita käytetään ainoastaan täällä Suomessa tai joista kukaan muu ei huolehdi, niin on ehkä vielä semmoinen oma erityinen piirteensä. Tästä kielityön pirstaleisuudesta. Tietenkin, että vaikka tiedonvaihto ja verkostoituminen ja esimerkiksi näiden teemojen käsittely yhdessä vähemmistökielifoorumissa ei ratkaise sitä, että usein rahoitus on pirstaleista ja pätkittäistä eri projekteissa. Se tuo kuitenkin toimijoita yhteisten tavoitteiden äärelle ja ainakin voidaan rakenteellisia asioita pohtia ja edistää yhteisenä rintamana. Mä nostin tuossa kielipoliittisesta ohjelmasta vielä yhden kiinnostavan toimenpiteen, joka varmasti tulee tulevina vuosina olemaan isokin aihe vähemmistökielifoorumissa. Eli siellä kerrotaan, että käynnistetään vähemmistökielten pitkäjänteisen kielen elvytystyön organisointiin ja toiminnan rakenteen luomiseen tähtäävä selvitys- ja suunnitteluhanke. Ja tähän on tarkoitus, että et osoitetaan sit jostakin ministeriöstä myös erillisrahoitus. Ja tämä nimenomaan, että miten tätä kielityötä voidaan Suomessa organisoida sillä tavalla, että elvytystyö ei olisi aina pienissä pätkissä ja projekteissa, vaan pysyvää, niin on hirveän keskeinen ja tärkeä yhdessä tarkasteltava kysymys. Sitten jos me mietitään, että miten vielä tämä viimeinen tavallaan neljästä yhteisestä teemakokonaisuudesta, josta tässä nostin esille, että kielet ovat aika näkymättömiä yhteiskunnassa. Kielitietoa ja kieli-ilmapiirin parantamistakin tarvitaan. Enemmistökielisille tarvitaan jonkinlaista, niin kuin ehkä myös tämän vähemmistökielikuvaston modernisointia, ajattelisin. Ja tässähän siis Opetushallitus tekee jo paljon ja tärkeää työtä. Tämän osalta lisäksi on nyt oikeusministeriöllä suunnitteilla materiaalipaketti kouluikäisille, jossa kerrotaan Suomen vähemmistökielistä ja nimenomaan näistä kotoperäisistä kielistä. Meillä myös kotimaisten kielten keskuksessa pyritään vähemmistökielifoorumin toiminnankin myötä nostamaan yhä enemmän esille vähemmistökieliasioita myös. Kokonaisuudessa totta kai myös valtiollisina projekteina erilaiset, mitä on vaikka saamelaisten ja viittomakielisten osalta totuus- ja sovintoprosessit, joita on isoina valtiollisina projekteina käynnissä ja käynnistymässä, on tosi tärkeitä tuomaan myös jollakin tavalla niitä siis sekä historian vääryyksiä että kieliyhteisöjen nykypäivää esille koko yhteiskunnassa niin, että nämä kieliryhmät tulee näkyville ja koko niiden tarina historiasta nykypäivään, minkälaisia taustoja näiden kielten yhteiskunnallisella asemallakin on, niin on hyvin keskeinen. Onneksi meillä on elvytys- ja toimenpideohjelmia nyt useammalle kielelle. Itse asiassa näyttää todella toiveikkaalta siis tilanne siinä mielessä, että hyvin suunniteltua ja tavallaan myös sellaista niin kuin aivan toimenpiteitä listaavaa materiaalia meillä on saatavilla paljon siitä, siis asiantuntijoiden tekemänä, että mitä Suomessa voidaan tehdä ja mitä pitää tehdä. Saamelaiskielillehän on yli 10 vuotta jo ollut toimenpideohjelma. Sielläkin on paljon toteutumatonta vielä, mutta paljon on saatu aikaan. Suomen romanikielille ilmestyi Opetushallituksen laatima elvytysohjelma vuonna 2022. Ja tällä hetkellä tänään kuultukin suomen ruotsalaisen viittomakielen elvytysohjelma on siis tekeillä. Samoin on tekeillä ja valmisteilla karjalan kielen elvytysohjelma Itä-Suomen yliopistossa. Ja myös näissä ohjelmissa on totta kai kieliryhmien tilanteet on myös erilaisia, mutta näissä ohjelmissa on paljon yhtäläisyyksiä. Ja paljon myös sellaisia erilaisia tavoitteita, joita varmasti joiden toteutumista voidaan seurata teemoittain myös kieliryhmien välisessä vuoropuhelussa ja yhdessä. Ja sitä varmasti vähemmistökielifoorumissa myös tulevina vuosina tehdään.
Yhteisiä aihepiirejä on tietenkin paljon. Meillä on tiedonvälitys ja media on valtavan iso. Erityisesti niin kuin siis sekä sen omakielisen tiedon välityksen näkökulmasta, että myös sitten pitämään vähemmistökieliä esillä yhteiskunnassa muullakin tavalla. Kieliteknologiasta puhutaan nykyisin paljon, se on myös vähemmistökielille keskeistä ja monenlaisia eri aihepiirejä. Varmasti tänä keväänä maalis-huhtikuussa, kunhan aikataulut selviävät, päästään puhumaan erityisesti opetusasioista vähemmistökielifoorumissa, mutta ehkä vielä sitten tässä loppukaneettina ajattelisin, että me ollaan Kotuksessakin paljon puhuttu tästä, miten niin kuin kielen ja etenkin vähemmistöasemassa olevien kielten elinvoimaisuuden säilyttäminen ja aseman parantaminen on tosi pitkäjänteistä työtä ja se edellyttää pysyvää rakennetta ja jatkuvaa panosta koko yhteiskunnassa. Ja toivon, että Kotuksessa, kotimaisten kielten keskuksessa nimenomaan tätä tietopuolta voidaan tuoda tosi paljonkin tulevaisuudessa vielä enemmän esille ja myös hoitaa sitä meidän tehtäväämme, huolehtia näistä kaikista kielistä ja niiden asemasta ja sen parantamisesta yhteiskunnassa. Kiitän teitä tosi paljon ja toivotan erittäin hyvää viittomakielten päivää kaikille. Kiitoksia. Kiitoksia Lotta tästä puheenvuorosta. Seuraavana meillä onkin vuorossa jännittävin ohjelmaosuus. Vuoden 2023 viittomakieliteko-palkinto. Ja sen tulee ojentamaan Kuurojenliiton johtaja Kaisa Alanne. Ole hyvä. No niin. Tämä on jännittävää. Eli nyt on vuorossa viittomakielitekopalkinto vuodelle 2023 ja sen luovuttaminen. Ja viittomakielitekopalkinnon ideana on palkita henkilö tai taho, joka on ajanut viittomakielisten oikeuksia Suomessa. Tai nostanut viittomakieltä näkyville. Viittomakielipalkinto myönnetään aina näin viittomakielen päivänä. Joulua ennen oli yleisöllä mahdollisuus äänestää meidän kotisivuilla tai ehdottaa sinne ehdokkaita kotisivuille, josta olemme sitten poimineet ehdokkaat Kuurojenliiton hallitukselle, joka on sitten valinnut voittajan. Viime vuonna viittomakielitekopalkinnon sai. Anteeksi, tänä vuonna viittomakielitekopalkinnon vuodelta 2023 saa Mikel Peltomaa. Ole hyvä, Mikel. Kiitoksia. Ja yleisö oli ehdottanut sinua palkinnon saajaksi ja olit siellä hyvin suosittu. Ja perusteluina sinun valinnalle tähän palkintoon oli mainittu se, että olet jo vuosia ollut hyvin paljon mukana vaikuttamassa viittomakielen tietoisuuteen myöskin suuren yleisön pariin, niin viihde, taide kuin kulttuurialalla. Olet paljon ollut näkyvissä sosiaalisessa mediassa ja tuonut esiin asioita hyvin erilaisissa tapahtumissa. Viime vuonna olit Pikkukakkosessa juontajana, jossa toit esille viittomakieltä lapsille ja lapset saivat nähdä sitä heidän omassa arjessaan. Ja viittomakieli tuli hyvin heitä lähelle. Ja olet tehnyt myös paljon viittomakielisiä esityksiä. Olet ollut myös mukana viittomakielisenä artistina, taiteilijana, kulttuurialalla. Olet ollut mukana hyvin erilaisissa
tapahtumissa, kuten Uuden musiikin kilpailussa ja kulttuurigaalassa ja tämän tyyppisissä tilaisuuksissa olet ollut esillä. Ja tätä kautta myös suuri yleisö on päässyt näkemään viittomakieltä enemmän. Ja Uuden musiikin kilpailussa viime vuonna teit lauluista tulkintoja ja toimit myös kommentaattorina ja juontajana. Ja minä luulen, että kaikki muistavat sinut kyllä erittäin hyvin Kääriän cha-cha-cha-esityksen viittomisesta. Eli kaiken kaikkiaan sinua on äänestetty palkinnon saajaksi siitä syystä, että olet ollut todella tärkeä esikuva niin lapsille kuin nuorille. Paljon onnea. Kiitos paljon. Tässä sinulle kukat ja kunniakirja. Onnea. Haluaisitko sanoa muutaman sanasen? Oho. Joo, joo, kiitoksia paljon. Kiitos, kiitos kaikille. Tämä on todella suuri kunnia minulle. Ja viittomakielinen taide ja media. Olen toiminut 10 vuotta jo tällä alalla. Olin 16-vuotias, kun aloitin tässä työssä. Aika on mennyt vauhdilla ja nyt olen tässä hetkessä ja tuntuu todella hienolta. Aivan nousevat karvat pystyyn. Ja kun aloitin, niin oli tämmöinen kuin Käät ylös-niminen projekti, jossa olin mukana. Ja siinä tehtiin lapsille luontoaiheisia runoja, käännettiin lauluja. Itse käänsin niitä viittomakielelle. Tätä tehtiin, erilaisia pieniä projekteja seurasi siitä. Sitten pikkukakkosessa sain itse kunnian olla ensimmäinen viittomakielinen juontaja. Ja pikkukakkosen kautta sitten pääsin myöskin ikään kuin kehittämään sitä viittomakielisten lasten ohjelmapalvelua. Eli se on ollut hyvin tärkeää minulle. Ja myöskin Yle Kioski oli mahdollisuus, johon pääsin mukaan ja tuoda sinne myöskin viittomakieltä. Ja myöskin tietenkin UMK, eli Uuden musiikin kilpailu, on ollut tärkeä tilaisuus. Ja siinä olen nyt ollut mukana 2 vuotta jo. Media-alalla on viittomakielisen ohjelman tarjonta hieman laajentunut, mutta on kuitenkin tärkeää muistaa, että työ ei ole vielä tehty. On vielä paljon tekemätöntä työtä tällä alalla. Esimerkiksi Suomessa media-alalla on todella tärkeää muistaa, että viittomakielistä yhteisöä pitää kuulla, mikä on heidän ohjelmatoiveensa, minkälaista ohjelmaa, miten ohjelmat kannattaisi toteuttaa heidän näkökulmastaan, eli hyvin tärkeää kuulla yhteisöä. Myös viittomakielisiä ammattilaisia ja taiteilijoita pitäisi myöskin ottaa mukaan tähän työhön. Sillä tavalla mielestäni meillä on hyvä mahdollisuus toteuttaa viittomakielistä palvelua todella hyvin ja tehdä erilaisia ohjelmia myös lapsille, myös nuorille ja aikuisillekin. Viittomakielinen yhteisö Suomessa on hyvin moninainen. On kuuroviittomakielisiä, sisäkorvaistukkien käyttäjiä, huonokuuloisia, eli hyvin monenlaisia ihmisiä. Ja kaikkia yhdistää yhteinen kieli, viittomakieli. Ja siitä me voimme olla hyvin ylpeitä, että saamme käyttää omaa kieltä. Se on upeaa. Ja tulevaisuudessa haluan jatkaa työtäni Suomessa media-alalla, tuottaa viittomakielisiä palveluita ja kehittää niitä. Enkä tietenkään voi tehdä sitä yksin. Tarvitsen muita viittomakielisiä mukaan tähän työhön. Ja työni kautta haluan myöskin tarjota representaatiota viittomakieliselle yhteisölle. Näyttää sitä valtaväestölle, mitä on viittomakieli. Mitä viittomakielellä voi tehdä. Esimerkiksi laulaa, runoilla, tehdä VV:tä, vaikka mitä. Se on rikas kieli.
Oman työni kautta minulla on ollut mahdollisuus olla esikuvana nuorille ja lapsille. Se on todella hienoa. Ja todella toivon, että lapset ja nuoret saavat tästä kannustusta ja ajatusta siitä, että kannattaa uskoa omiin unelmiinsa. Ja myös viittomakielisyys on lahja. Eli sitä kannattaa hyödyntää. Kiitos todella paljon. Onnea. Kiitos. Kiitos paljon. Viittomakielitekopalkinto on luovutettu, mutta Kuurainliitto haluaa luovuttaa myös kunniamaininnan. Ja tämä maininta luovutetaan Yleisradiolle, Pikku Kakkosen tuotantotiimille. Ja perusteluina tähän kunniamainintaan on se, että Pikku Kakkonen on lastenkulttuurin instituutio. Ja he ovat tehneet viittomakielisen kirjaston kanssa yhteistuotantoa. Hyvin laadukasta ohjelmaa lapsille. Tämän kautta viittomakieliset lapset ovat päässeet lähemmäksi Pikku Kakkosen maailmaa ja heidän ohjelmiaan. Vaikka viittomakielisten lasten määrä on hyvin pientä, mutta se on erittäin arvokasta, että ohjelmaa on tarjottu myös heille heidän omalla äidinkielellä. Eli nyt toivotan tervetulleeksi mukaan myös tänne Pikku Kakkosen tuotantotiimiä. Hei ja kiitos paljon koko Pikku Kakkosen tiimin puolesta. Täällä ollaan Tampereella. Tänne saatiin tämä hieno kunniamaininta, josta me ollaan todella, todella iloisia. Mun nimeni on Susanna Volanto ja mä olen täällä Pikku Kakkosessa toimittajana. Ja mulla on ollut ilo saada olla jo useamman vuoden ajan mukana näissä viittomakielisissä lastenohjelmissa myöskin taustatoimittajana. Ja Mikelille paljon onnea myöskin. Täältä tietysti riemuissaan oltiin myöskin tästä palkinnosta, kun Mikelin kanssa ollaan saatu useampi vuosi myös tehdä yhteistyötä. Ja täällä tosiaan Tampereella ollaan Tohlopissa. Tämä on se rakennus, missä Pikku Kakkosia kuvataan. Ja myös viittomakielisiä pikkukakkosia, joita on nyt jo muutaman vuoden ajan tehty. Ja sitten myöskin täällä kuvattiin tänään julkaistu uusi viittomakielinen lastenohjelma Nalle, viitotaan ja leikitään. Ja me ollaan tosiaan tosi iloisia tästä palkinnosta. Meillä on kova halu oppia ja kehittyä siinä, että me voidaan tulevaisuudessakin tehdä mahdollisimman monipuolisia lastenohjelmia, mahdollisimman saavutettavia lastenohjelmia myös viittomakielisille lapsille. Ja me ei tietenkään tehdä tätä yksin, vaan iso kiitos kuuluu kaikille meidän viittomakielisille esiintyjille ja sisällön tuottajille ja kaikille yhteistyökumppaneille. Juurikin viittomakielinen kirjasto on meille hyvin tärkeä kumppani ja jo monta vuotta on tehty yhteistyötä. Ja tullut monia ihania lastenohjelmia, joita katsoo sekä viittomakieliset lapset että myös suomenkieliset lapset. Eli kohderyhmä on myös isompi kuin pelkästään viittomakieliset lapset, ja se on hienoa. Ja silloin myöskin sitä viittomakielen näkyvyyttä lisätään. Ja se on yksi kieli tasavertaisena siellä puhuttujen kielten kanssa. Me toivotaan tietysti, että se yhteistyö jatkuu tulevaisuudessa ja tehdään vielä paljon hienoja ohjelmia. Ja siihen meidän omaan oppimisprosessiin täällä Pikku Kakkosessa tietysti kuuluu se, että me halutaan käydä keskustelua viittomakielisen yhteisön kanssa ja toivotaan niitä toiveita ja ajatuksia siitä, että millaisia lastenohjelmia tarvitaan ja halutaan. Että me tiedostetaan sen, mitä tänäänkin tässä webinaarissa on käyty keskustelua siitä, että viittomakielisten lasten joukko on moninainen ja meidän pitää miettiä sitä niin kuin kaikessa laajuudessaan, eli minkälaista ohjelmaa tarvitaan ja mitä kaikkea siihen pitää huomioida. Mutta ylipäätään niin kuin lastenohjelmien
merkitys on myöskin aika moninainen, että sen on tarkoitus viihdyttää ja ilahduttaa ja opettaa. Ja täällä pikkukakkosessa me ajatellaan, että se on myöskin sellainen tärkeä osa ihan niin kuin lapsen kokonaisvaltaista kehitystä, että me ollaan siinä tukena. Ja tämä kaikki tietysti kuuluu yhtä lailla viittomakielisille lapsille. Eli kiitos ihan valtavasti ja hyvää viittomakielten päivää kaikille. Ja tämä on ollut tosi mielenkiintoinen webinaari myöskin. On ollut ilo olla mukana. Kiitos. Kiitos. Tässä oli minun osuuteni. Eli nyt on ollut vaikka minkälaista ohjelmaa tässä webinaarissa jo tarjolla. Nyt saimme kokea myös viittomakielen tekopalkinnon ja on myöskin kunniakirjasta onnittelut pikkukakkoselle. Mutta ohjelma ei ole aivan vielä loppu. Meille tulee vielä Kuurieliiton toiminnanjohtaja Markku Jokinen pitämään päätössanat. Ole hyvä, Markku. Okei. Kiitoksia ja onnea vielä Mikuelille ja pikkukakkoselle. Ihana fiilis tuli, tämä jotenkin nostatti tätä tunnelmaa, koska me tarvitaan tällaisia vahvoja kielitoimijoita. Ja sanoin Juha Mikuelille, että tavallaan, että hän omassa puheenvuorossaan itse asiassa jo piti mun loppupuheenvuoro, hän veti upeasti yhteen tätä päivää ja sen punaista lankaa. Mutta jos mä käyn tämän päivän seminaarina vähän kuin teemoittain läpi, niin upeita puheenvuoroja. Kaikki puheenvuorot ovat olleet niin hienoja. Ja jotenkin, kun mä katsoin, mä peilasin tämän kautta, että ketä kaikkea mukana tässä toiminnassa ylipäänsä on. No, vähemmistökielten, eikö siis eduskunnan viittomakielten verkosto, Sari Sarkomaa, opetushallituksen terveiset, IPA toi meille. Sitten me kuultiin Vikke-hankkeesta ja Niilomäen instituutin työstä, suomenruotsalaisen viittomakielen elvytystyöstä, Viitotaan yhdessä -kampanjasta, jossa Kuurieliitto on, ja sitten vielä vähemmistökielten foorumin terveiset, eli Kotuski on sitä kautta mukana. Eli tässä niin kuin paljastuu, mikä valtava kirjo toimijoita tässä on mukana yhdessä ajamassa viittomakielten asioita, myös kotimaisten kielten tutkimuskeskus. Ja ajatus on tässä se, että me ei pärjätä yksin. Kyllä me vaan tarvitsemme toinen toisiamme, me tarvitsemme ystäviä tähän työhön. Ja tämän päivän punainen lanka. Se on lapset ja nuoret ja perheet. Jos hiukan lähtee avaamaan tarkemmin tilannetta, jos ajatellaan 15-20 vuotta sitten, niin se on muuttunut niin valtavasti. Me ollaan käyty läpi aivan valtava muutos. Ei ole enää Kuurojen kouluja, jossa kieli periytyisi automaattisesti. Tänä päivänä tilanne on jotain aivan täysin muuta. Eli tämä moninaisuus nyt, mikä lapsilla ja nuorilla on. Esimerkiksi Laura Kanto toi voimakkaasti esiin tämän, että kun me lähdetään avaamaan, niin kun puhutaan lapsista, mutta se, että kun sitten katsotaan, että siellä on sodat ja kodat ja viittomakielisessä yhteisössä eri ikäiset ja muut, niin meidän täytyy käydä ehkä tarkempaa analyysiä läpi erilaisten yhteisöjen tai ryhmien, joita meidän yhteisö kantaa sisällään, niin sitä, mitä se on. Eli meidän täytyy tätä tietoa, me tarvitsemme, että me voidaan tarjota lapsille ja perheille sen niin kuin parhaan mahdollisen niin kuin viittomakielen ja muun. Eli tarkempaa analyysiä siitä, että mitä tämä valtava muutos on tavallaan jättänyt niin kuin meille, millainen se lasten yhteisö on, että me voidaan vahvistaa heidän tulevaisuuttaan ja ajaa näitä asioita. Ja sitten hallitusnäkökulma on oma näkökulmansa tähän, siis hallitusohjelma esimerkiksi kielenopetus, varhaiskasvatus ja muut, kun me ollaan käyty hallitusohjelmaa läpi, mitä se tuo mukanaan. Sitten rasismi- ja yhdenvertaisuustiedonanto, jossa kyllä puhuttiin totuus- ja sovintoprosessista, se on siellä mainittuna.
Eli hallitusohjelma, totuus- ja sovintoprosessi ja rasisminvastainen tiedonanta, niin nämä liittyy kaikki myös siihen, että tulevassa vammaispalvelulaissa toivotaan, että siellä on se perheiden subjektiivinen oikeus saada sitä viittomakielen opetusta. Eli tämä on sitä isoa kuvaa. Tässä on niin kuin hirveän monta isoa palaa. Vielä kielipoliittinen ohjelma, tärkeä asiakirja. Ja sitten se jossain vaiheessa ne tavoitteet muuttuvat toiminnaksi. Mutta tässä on hirveän tärkeää koko ajan miettiä, että lapset ja perheet, että heille oikeasti sitten tämän kaiken tämän ison kuvion jälkeen tulee se aito mahdollisuus tulla viittomakielisiksi ja saada viittomakieli. Ja tässä tarvitaan meitä kaikkia todellakin. Ja Lotta Jalla puhui tästä kielityön hajanaisuudesta. Että valtavasti on toimijoita, mutta miten koota yhteen? Niin mä ajattelin, että vähemmistökielifoorumit, joilla on tätä elvytystä, niin se on erittäin hyvä paikka jakaa kokemusta. Kaikkien ei tarvitse keksiä pyörää uudelleen, vaan me saadaan tämmöinen niin kuin kielipoliittisen ohjelman kautta tehtävää elvytystyötä edistettyä se yhteistyössä. Tämä on esimerkiksi yksi semmoinen yhtenäinen rakenne. Mutta sitten tämä mahdollisuus perheille tähän kieleen, sitten nämä kielimallit, niin sitten taas on, ajateltiin, että, tai on puhuttu siitä, että taiteet ovat erittäin hyvä keino, kuvataiteet, estraaditaiteet ja niin edelleen. Ne on myös semmoinen hyvä voima, jolla, joka voitaisiin yhdistää tähän työhön, niin kuin tähän isoon kokonaisuuteen. Ja se, että me saisimme nämä kielet elinvoimaiseksi jälleen täällä Suomessa. Ja kun me katsotaan koko sitä toimintaa, mikä meillä on lapsille ja nuorille, niin tämäkin päivä kertoo siitä, että tätä toimintaa on oikeasti paljon. Me ei olla yksin. Ja juuri se, että järjestöt, pikkukakkoset, vähemmistökielifoorumit ja muut. Ja sitten nämä kielenkantajat. Että meitähän onkin oikeasti aika paljon. Ja jos meitä on enemmän, niin molemmat kielet voivat hyvin. Oikein hyvää viittomakielten päivää. Kannetaan kieltä eteenpäin yhdessä. Kiitoksia Markku. Ja nyt tämä viittomakielten päivän webinaari lähestyy loppuaan. Olemme läpikäyneet ohjelmamme. Kuitenkin chat jää vielä auki noin 15 minuutiksi, jos haluatte vielä jotain kommentoida tai keskustella. Sitten päätämme lähetyksen sen jälkeen. Kiitoksia kaikille, jotka olitte mukana. Kiitos katsojille, kiitos kommenteista ja mukavaa viittomakielten päivän jatkoa kaikille.